Joku tykkää, joku ei. Kyllä mä sanoin, että kyllä toi Smurfilim saa parempaa. Joo, en oo sitäkään kyllä juonut pitkään aikaa. Koska liikaa sokeria. No sekin. Että, on se mukavaa päästä armiasta lomille. Kyllä, varmasti. 4 viikon kineksen jälkeen. Ja tuossa oli just lauantai-keskiviikko oli harjoitus. Säkylästä porukkaa. Yhteisharjoitukseen. User entered your channel. Joo. User left your channel. Saanko ton servolla joinnat jo? Kyllä varmaan. Joo, mä tässä vaan venttää tota vierasta, että jos se valkkaa medikin, niin mä sitten otan jotain muut. Eks mähän otin machine gunneri. Haluatko sä rautti sulle team leaderi? En oikee. Jotain muu ei sitten otta, niin voisin, mä voisin ottaa sen sitten. Niin. Aivan juu, tosta kun tuo etski vielä ehtii servul. Ottakaa mitä haluatte. No, kai mä sit on se medikki. User left your channel. Ainakin omalta osalta. Howdy, howdy. Kukkuluuru. Howdy, little dildo. Okei, onko meillä mitään arsenaaliboksia jossain? Et pääse nyt puolta tuntia ihmettelemään täydellistä loadouttia. Ei se tarvitsekaan ihan täydellistä ollakaan. Joo, se joku käski sanoa, että, tai varmistaa, että onhan kaikki lukeneet sen pienen Discordissa olevan esittelyläräyksen. Joo, mä se on sitten perustietoa sitten, että mitä ollaan nyt tekemässä. Mm. Joo. No niin. Suurin piirtein mä sen nopeasti luin. No. Joo, pääasia siitä on se, että tiedätte vaan sen, että katsokaa vähän mitä te ammutte, että älkää avatko tulta saman tien sitten niin kuin jossain tiellä. Osa näistä Tanoa Liberation Armista niin tekee yhteistyötä meidän kanssa. Useampi eri solu. Ei ole hostailla. Ei joo, Mimmonen vaatetus niillä on? Ne käyttää semmoista, mitä ne on nyt saanut. Jotain PDU-kamoa ja tämmöstä. Ei ole mitenkään raskaasti aseistautunutta porukkoa. Ei joo. Mut se niillä tosiaan sitten kylläkin on, että
että ainakin campsiteen alueella niin todella paljon noita tripwire-miinoja. Että olisi hyvä, jos joku ottaisi muuta toi ton combat engineerin. Tai sit mä voin antaa tänne. Mä voin ottaa miinaharava. Voin ottaa se combat engineer. Joo, tai sit mä annan sulla vaan miinaharava ton laatikkoon. Onko se ainoa poikkeus vai? Se on ainoa poikkeus, että miinaharavaa te tarvitte, että te haluu sit kattoo niinku maata oikein kunnolla. Mä pistän tuolla boksiin. Joo, mä laitasin boksiin ihan just. Kuuluuko muuten mun pähkinämussu tänne? Ei. Ei. Täällä on... Piirakkoa, niin yhtäkkiä kuuluu vaan... Mutta keneltä kuuluu? Siinä vasta kysymys. Totta. Tässä kopissa ne pystyy noukkimaan Intelia pöydältä. Tää kopis. Tässä. Aa, täällä on... Mä sinne mun koppiin, niin. Komentopokoppi. siellä on pöydällä Inteli, minkä pystyy noukkiin. Ja tosta miinaharavasta, hei toi Mursu, sun pitää mennä sen Ace Equipment kautta. Ja connect to headphones ja activate. Ja otetaan sitten hei yksi testi heti. Tää tohon mönkijöiden eteen, niin mä spawnaan siihen. Katsotaan, että sä saat sen toimimaan. Kannattaa aika harjoitusmiina pistää. Juu. En ajatellu ihan legittiin heti tohon heittää. Joo. Kun jollei se haluu leikkiä tuo ystävällistä miinaa, niin se voi posahtaa kosvaa. Se miinakaravan kaa voi mennä seisaltakin. Joo, se olisikin, jos tarvitsisi olla maassa sen kanssa. Täytyykö mitään? Kirjastaa. Ei sitä varmaan laitettu vielä edes. Joo, siis tää menu vähän lakailee mulla. Mä laitan Explosive Charge siihen Mursu sun eteen nyt. Ei Explosive Charge näy miinaharvassa. Kyllä tää ainakin huutaa. Okay. Ah, kyllä se näkyy siis tossa. Se antaa sen piippausäänä. Ainakin tarpeeksi näkyy siis. Joo, toimi. Onks meillä entrenchin kuulee? Ainoastaan engineerilla. Mä voisin itse asiassa heittää toi paatikkoa vielä. Mä en tosiaan kaikilla anna sitä entrancing toolia, koska mä en jaksa katsoa sitä, kun rukka kaivaa joku 10 vallihautaa saman tien. Me vaan kaivetaan ne hitaammin. Miks tää on sen te teette? Miks tää ollut se asemasotavaihe? 2000-luvun alkuvaihe. Jep. Tätä vähän ohitte siitä. Joo, mä oon oppinut muitakin taistelutaktikoita itse tuolta TV:stä. Jes, tossa kaivikone... tai mikä nyt onkaan, niin siinä samassa boksissa, niin siinä on kaksi entrancing toolia. Ja klokki jostain syystä. Mä vaihoin tuo... tää on vissiin lampullinen. Juu. Missä lamppu toimii? L. Oletuksena L, juu. Se on myös... Ei sulla siinä. Aha. Ei sulla siinä. Ai onks sulla siinä? Ja... Se vaan näyttää päiväsi, jos osoittaa poispäin. Joo. Samalla, jos sulla on laaseri siinä oletuksena, tai päällä, jos sulla minkä on... Minkä pitutakin noi valot näyttää, niin saatan ne kirkkaat mulla. Mä kans kattelin, että onpas ne muuta kirkkaa näköisiä. Ai säätänä. Ne näkyy muille, jos ne kauhean kirkkaa. Joo.
Joo, on se kyllä, että ton kokoisen lamput, vaikkakin on armeijan lampu, niin ovat niin kirkkain. Rauttis oli medikki, mä tees. Joo. Reitit annan sulle. Say what? ERP. Alkaako kaikki olemaan sillä lailla niinku mursunumia, niin vissiin perppiin, mutta tuleeko teille jotain kysyttävää metageimiausta tässä vaiheessa? No tässä kysyy vaan nopea. Oletteko te yleensä, kun te vaikka kasilta aloitetaan, niin onko se yleensä, että silloin valutaan servulle ja yritetään jossain ajassa saada käynnistyä vai? Ei ole ollut ihan niin vakavaa, että kasilut nyt on, tai silloin viimeistään, niin kuin, että alkaisi olemaan kaikki niin kuin paikalle. Niin, niin eli se on se. Tuntia varmaan niin kuin ollut sit yleensä aina sitä odotteluaikaa. Joo. Kun ei ollut tuolla diskoservuskaan mitään pingiä tuolla aloittamassa tai mitään, niin... Joo, pingi ei ollut, siellä oli vaan maininta, että nyt aloitetaan. Joo. Niin, mä mietin, kun viimeiset puheet oli, että servo on tulessa tai jotain, niin mä olin vaan, että voiko sinne jo mennä tai... Joo. Tää on, kato tätä, kun on vähän... Tää on ainakin suhteellisen uusi tähän servun pyörittelytouhuun, mutta kuitenkin... Ainakin kaikki porukka on hyvin paikalla, eli saadaan hyvää mähinää aikaiseksi. Kyllä. Eli eka kontakti ja kaikki kuolee. Ei nyt sentään. Toivottavasti. Aivan joo. Ei oo mikrodakiiriä. No. Mä nyysin tuohon GPS:n sit. Joo, GPS ei pitäs olla kellään. Mulla oli, joku vei sen multa. GPS pitäs, mä laitoin sillä, että se on ainoastaan tuolla team leaderillä ja olisiko tuolla marksmanilla. Ei oo marksmanilla, mut mulla tota... Mulla on pelkkä dagri, ei mitään GPS. Odotas nyt, kuka on toi team leaderi? Ainako ja ketään muu ei sitä luuttanut. Sul pitäs olla se dagri. Jos jollakin on jääny... Mikrodagri vai normi dagri? Jompikumpi mä en muista. No mulla on joku dagri, mut siinä ei mitään karttaa. Mulla on kaksi 343 radioa. No sit sä pudottais. Mut siis tota, se pelkkä dagri, niin se on, sitä käytetään radioita, noitten semmoista radioita konfigurointia, mitä meillä ei edes oo. Et se on eri asia kuin mikrodagri. Joo, siis tarkoitus oli, että ainoastaan team leaderillä ja sitten marksmanilla on niin dagri. Joku muuta. No. Toi ilmatuki juttu. Juu. Onks kenelläkään punaista savua? Mulla on vaan... Teamleaderilla pitäs olla. Hyvä, sitten mitä? Kaksi punaista, joo. Grenadierilla on kans. Ja rääkiriteet. Joo, Grenadier voi käyttää kans sitä sit siihen, että osauttelee niinku punaista savua, jos on pidemmällä. Höpö, hyvinhän tohon jalkoihinkin se voi ampua. Juu. Sitä kannattaa ja koittaa vähän vältellä. Mut onks... Mä yllättynyt 5 flare roundia. Onks tää tarkoitus, että taistellaan vuorokauden ympäri? Se on vaan, jos tässä sattuu tulee vähän pimeä. Mä tein niinku sillai ympäri pyöreä. Loadouti vähän se. Mä laitan hei mikrodakri, 2 mikrodakria tonne team leaderia. Marksmani voi sieltä ottaa. Mä laitan sinne vielä vähän lisää noita smoke-granaatteja. Radion nimi on Markoni H4855. Ja eihän muilla ollut nyt sitten mitään GPS tai mikrodagria. Nope. Ei oo. Ah, hyvä. Ja mä halusin, että porukka niinku pelaa nyt S-missioon, niin sit mahdollisimman paljon sillä lailla, että pysyy niin kivisti yhdessä, kun jakkoon kuitenkin joudutte. Ja sooloiluun helpottaa munkin hommaa sit vähän enemmän. Joo,
alkaako porukka ole valmiit, tuleeko vielä jotain metakysymyksiä? Ei mulla ainakaan. Mutta mulla itse asiassa tulee yksi meta-asia, minkä mä voisin sanoa. Olin kokonaan unohtanut tehdä toi FOP-ohneen. Tää mitä, niin siellä ei siis ole yhtään mitään FOP-ohnessa. Et sieltä ette saa mitään resupplyjia. Harmi. Ainoa paikka, mistä saat niinku resupplyjia, millään niinku resursseja antaa, niin on sitten toi Camp Seer, mihin te viette sitten mahdolliset vangit, jos te saatte. Äänestän vielä nopea peli uusi. Mulla ei modit taida toimi. Oliks meillä kellään sit pidemmä kantamartio vai onks me kaikilla noin 3-4-3? Mulla on yksi viskakkuni itelläinen. Joo, team leaderi on sit se, joka tekee kutsui fire supportia tai sitten toho, mikäs tää. Joo, eikö mä ajattelin, että ollaanko me senkin kaa 3-4-3 varassa. Howdy, howdy. Eks kun se on toi 152, mikä on tullut vierailla, niin senhän pystyy sharettaa sillä, että kuulette mitä mäkin sitten sinne puhu. Joo. Osaanko se tehdä sen vieras vai pistähän mä? Ja voitte siis vielä tehdä niin kuin, hienosäätöjä siitä, että jos haluatte, että joku muu liideriasema. Pitäis olla saret. Seppiräs varmaan vieraaseen joinat. Tätä olla jo. Joo, nyt on. Auttakaa nyt taas tätä aloittelijaa, että mistä mä sain liitettyä se. Sä olet jo groupis. Mullakin ainakin näyttää, että olet. Annaks sä vieras se radio mulle? Mä laitan siihen se kaiuttimen. Sillä ainakin oli se äsken, kun mä katsoin, mutta se yhtäkkiä häipys. Oho, joku vuotaa verta jo. Joku tipahti. Kai. Kuka se? Not me. Ei oo vieras, eikä sieni. Voit ottaa takasin tää radio. Testaaks sä joku tota radio, et kuullaaks me tästä vieraan kautta? Nyt joku katos. Sitten emme kuulta sitä, mutta mä en nyt ainakaan kuule sitä siellä radiosta. En mäkään. Kyllä täällä ainakin on näitä jaettu raaria. Joo, onko se ei ole se jakaminen, mikä tekee se kaiuttimen, vaan mä laitoin se kaiuttimen pääosin. Joo. Kuuleksä vieras? Joku. No, olisiko se, jota yritti varmaan puhua? Howdy, howdy. Let's get rowdy. Mistä muuten pääsi siihen omaan interaction-menuun, missä ei tätä radioa käännettyä? Hello. Control Windows. Joo, kuuluu. Onko kaiuttimena? Thank you. Koita sä puhua jukulla sitten. Koita sekin toimii. No siis mä voin täältä. Nyt mä enkin pysty puhua ton vieraan kautta. Siihen ei mä startit using. Noniin, loistavaa. Nyt on vielä ottaa tuolta sun interaktista, että se niinku headsetti. Mä en voinut enää ottaa mun grenade launcher -tyyppiä, sitä ei ollut listassa. Joo. Yeah. Lukas jotain, kun mä liivasin servulta ja tulin takas. Siis hä? Ei kai sen pitäis mitään. Jo takasi. Joo, mä en saanut kittiä takas. Jaa vittu.
tai niinku periaatteessa kuolee silloin kun disconnectaa. Toi spawnasitko se kuitenkin tänne? Joo, mä otin ammun perään. Mikä sä olit aiemmin? Nether. Joo. Mä heitän sinne ootaan Nether-kamaa. No kello on kyllä jo yli 18 pelissä, et kyllä taitaa tulla yömissio. Yli 8, mun kello näyttää 5 yli 6. 18, se sano. Joo, 18 mä sanoin. Mä kuulin vaan 8. Jää. Yeah. Mäkin kuulin 8. Jää. Yeah. Eipä se niin väliä. Jää. Yeah. Kunhan on joku korjaa, ettei luulta väärin. Täällä on vissiin... No joo, taitaa olla yksi X ajan kello aika, niin tota, ei hirveen nopeasti mene. Vieras johtaa vissiin vai sitten? Mhm, oikein. Joo. Tota, laitan noi virustukset tonne side-channelille tai sit globaaliin, et toi jukukin näkee. Hypsis. Osaa vähän ennakoida sitä, mitä me tehdään. Joo, ja sit muuten tosiaan he... Ainoastaan teamleaderillä on toi Tracer Roundei. Kannattaa käyttää niitä sit vähän se sillä lailla harkitusti. Sulta kuuluu e-pukki vähän väliin, kaikennäköistä kolinaa ja Sorry. Muuta. Oliks meillä semmosinaiset briefiä vielä tässä? Mä olin tuossa pari minuuttia aikaisin pois, niin siinä aikana ennenkaan siinä lopussa kuulunut, se tuli takaisin, että olis mitään semmos juteltu. Ei oo. Lähinnä vaan se, että ei mun tarvi niinku sitä briefiä. Joo, niinku... sen mä olkaan. On nopeasti edes lukassu. Se on nyt siellä laatikossa sitten Grenader Gearin. Onks mä sniperi? Mä oon marksmani. Käytät sä näitä 762 HK-ammuksia? Mä laitan yhden lippaan tommosia, mä käytän. Niin, sä käytät samoin. Joo, se katos sieltä. Se katos sieltä, kun tota, toi joku lisäs sin tavaraa. No mitä yksi lipas vähemmän. Joo. No en mä laita sinne enää, kun ne katoaa sieltä. No sano, mitä siinä laita lukee. Laita tähän pienempään laatikkoon. 20 round 762 HK417 niin. Mag. Kato tuolta vaan. Onko sulla semmosiakin vai? Joo, on. No kun tää on tää ammoper. Debatoin tässä, että mitä mä jätän loota. Ja tosiaan teillä on hummereissa sitten. Niin ainakin niinku siellä on jonkun verran ammuksia aina. Ei oo. Teillä käytettävissä. Sulla pätkii joku ääni jonkun verran. En mä tiedä, siirtyyläks sä seuksia takaisin vai? En siirtyillä, vaan mulla on toi... Tulee pustotokki tällä hetkellä käytössä. Okei. Okay. Mulla on vähän korkeammalla se, mikä toi herkkyys, mistä se ottaa. En mä nyt meinannu tänne pyssyyn mennä, vaan kyytiin. Mahtaaks? Millä
Tällaista porukkaa alkaaks olemaan niinku reti. Joo, no, ehkä tähän toimii. Taas nähdä kuinka on vaan mulla kestää panokset. 300 panosta. Niin, mä kannan sulle ammuksia tällä hetkellä. Ja teidän on mahdollista sitten kutsua toi helikopteri tuo teille niinku resupply paketti. Mä nyt koitin vähän tehdä tilaa noille Grenadier, mutta kyllä mä pääasiassa jätin noin lippaat vielä tonne reppuun. Että sieltä niitä löytyy. Rogertet. Joo, se on sitten niinku up to you, että haluatteko te ottaa noi hummerit ja mennä niillä, vai haluatteko ottaa mönkijät. Mönkijältä pääsette tietenkin paremmin noin pikkuteillä viidakossa. Hummerit on siinä mielessä vähän kömpelöitä. Tietty, te voitte ottaa touviinkin ja hinaukseen. Niin. Tää on up to you. Hinates, ne ei ainakaan auta missään miettikäs. Eli haluat rupea räjähtua takana. No kyllä mä vähän luulen, että no hummeri kestää kyllä sen mönkijän posahduksen. Miltäs yksi hummeri, sitten yksi mönkijä tai kaksi mönkijä? Jees. Mun puolesta se sama se mulla. Sä voit päättää. Ja mä oon toisaalta medikki, niin mun ei ehkä kannat olla se tuleen alla. Ei kannatakaan. Kukas oliko e-pukki machine gunneri ja sitten ammukarrieri oli Eski. Onko mursu sitten ihan perus? Mä olen Reifler. Mä olen insinööri. Insinööri. Tää insinööri tarvitsee tästäkään. Eikö se tykkää, tykkää lämpisestä? Pioneeri. Tai mikä äliä. Saksalaiset kutsuu niitä pioneereiksi. Kyllä ne menne. Okei, kenellä kuulee noin hyvin noin äänet nyt tulee? Rautamiekka. Mulla, en tiedä mitä tuossa lähellä oikein ajeltiin, mutta siinä meni aika paljon porukkaa ohi. Joo. No niin, hei, tosiaan toi vielä mappiin ufos sen verran. Et tuolla on toi Tanouka-niminen kylä tai kaupunki, missä on sitten toi hostile traffickin merkittynä. Niin siellä on sellainen juttu, että siellä Tanoukan kylä se on miinotettu niinku sisällissotataistelun jälkeen, että sinne ei kannata mennä kaupunkiin sisälle. Ihan oman turvallisuuden ne vuoksi. Ja tosiaan partiointi teillä on vaan tässä luvassa, eli voitte vapaasti liikkuu. Etsii noita campsiteja, mitä viholliselta löytyy. Käyttäkää vähän niinku semmoista mielikuvitusta, että jos olisin vapaustaistelija, missä asustelisin tällä hetkellä. Ja tosiaan hostile traffickia on raportoitu sulla Sukar-kompanilla, että käykää katsoa, että mikä siellä on tilanne. Et jos siellä näkyy vihollisia ja ne käyttäytyy vihamielisesti teitä kohtaan, niin hoitakaa asia. Ja tosiaan Radio Outpost Freya kertoi meille, että meillä olisi tuolla... Mikäs? Onks kartta auki? Mä näyttelen vähän sen. Elikkä tuolla on toi, asustelee yksi meidän tiedonantaja, niin se on normaalisti Freijan tehtävä ollut käydä siellä tiedustelemassa, mutta he nyt kuuli, että me ollaan menossa partiolle, niin että te menisitte sitten hoitamaan tämän informantin sieltä.
käyttäkö silmässä vähän, että mitä infoa sillä nyt on tarjota. Jotain se on puhunut todella suuresta operaatiosta, mikä on tapahtumassa täällä Tanoassa. Elikkä se on niin kuin lupa suorittaa ja kuunnelkaa ja ihmetelkää mitä te näette ja ajatelkaa niin kuin rebelli. Tarviinko mä välttämättä tota defuser kittiä? Olisiko se hyvä olla? Niin, no miinat on aika ikäviä asioita. Jos jättää niin kuin vaan siihen pystyy, sanot että tässä on miina keskellä viidakkoa. Tiimikaverille, niin se no, voi astua siihen perässä. Sit mä tarviin sen diffuser kitin. Ai niin, joo. No mä annan sen vielä tonne. Eli mä vissiin pysyttelen ton vieraan perässä pitkältä. Ajattelin vaan semmoista, että jos toi sininen menisi sillä edeltä vähän rekonnaa tota reittiä. Sitten loput menee yhden humberikyydissä. Joo. Kui pitkältä edeltä? No, olisiko näköetäisyys hyvä? Mietin, kun mä oon marksman, niin jos tota sillä näköetäisyydellä, niin mä en tiedä, onko musta enempää hyötyä kuin toi. Kenestä muustakaan. Mut on mulla ammuksia ihan hyvin. Niin. Tää tähtäin on aika monitoiminen. Niin tota. Tää menee yksikertaisesti nelinkertaisen asti. Niin. Toimii kaukaa ja lähellä aika hyvin. Yhtä hyvin. Ainakin tuohon vaara-alueen reunalle sitten mennä. Mennään me nyt jo sinne odottelemaan vai mennään me teitä? Jos te olette valmiita, niin voitte mennä edeltä. No ei tässä hirveästi tekemistä täällä. Joo, kaikki on kyyris. Niin joo, muuten hummereissa on toi hyvä näkö tarjolla. Ei mitään mahtitemposta, mutta on se jotakin. No niitä on kyllä sen verran monta, että jokaisen kannattaa ottaa. Eikä otti jo yhden. Ai minkä? Night visioni. Ah, joo. Ei muuten oo. No ei mitään semmosu. No tässä kyllä tulee pimiä nyt kyllä. Ah, täällä on kyyris näet. No, joo, se sanoi et kyyris. Joo, meni ohi, sori. Yeah. No, eipä siinä mitään. Niitä on tosiaan niin monta, niin jokaisella riittää. Kannattaako jonkun ottaa toi rocket launcher sit kantoon kuitenkin? Eikö se oo kerta käyttöön? Joo, se on tuo HEDP kerta. Niitä on 4. Ottaaks jokainen yhden vai? Mä ainakaan jaksa kantaa. No mulla on 28 kiloa, niin mä voin kyllä ottaa. Mulla on 33.
Joo, tuo sinko painaa päälle 6 kiloa. Mulla on sen verran vähän painoa, että mä otan yhden itselläni. Sitten te loput te voitte jättää ottamatta. Minkäs väristä uniformua se vihollinen käyttää? Se on vähän sellaista neuvostotyylistä. Sellaista kommunisteina on enemmän tai vähempi. Mm, olis meidän lääkintä? Mä olen rauttissa. Joo. Joo, mä tosta katoin mun medikkikamojet. Mulla on kyllä pandakei ihan hemmetistä. Mulla 8 elastista. Joo. Se on 2 epi, 4 morfiini, 5 tornikuettia. Joo. Se on hyvä olla jokaisella ees jotain, et pystyy sit äkkiä edes itsensä hoitamaan. Jep. No epistä ei oo mitään mut hyötyy ku herättämään toinen. Mut hyvä sekin on ees yks. Ysitoist morfiini, 14 korjaus. Mitä vittu? Siellä räjähti jotain. Joo. Tuolla käydään jotain taistelua tuolla. Menki tossa. Kaukaisuudessa. Jos mä ne oikein laskin, niin... Jos mä ne oikein laskin, niin 22 morfiini, 19 epi. Ja vissi 12 torniketti. Mistä se räjähdys sitten kuuluu? Jostain tuolta Northwestista kaukana. Me ei kuultu mitään räjähdystä. No kyllä mä olen aika varma, että se oli räjähdystä. Ja laukauksia. Me ei ole kuultu yhtään mitään, että se on meidän jälkeen tullut vasta. Ollaanko me niinku nyt tässä rajalla vai? Joo. Selvä. Lähdetäänkö me etenemään sit vai? Joo, sinne seinpisteelle. Joo. Aivan juu. Nää on semmosia autoja, missä on kiinteet akkunat, ettei pysty laskee. Joo. Sinänsä harmi. Toisaalta tuo peräpääkin on kyllä auki, että jos meitä ammutaan takkaa, niin me ollaan kusessa. No näkisit vaan minun ajoneuvo mulla PVS, kun mä oon kuljettaja. Tää on niin epätasasta tää maasto, että tää pomppi ihan saatanasti, että tässä ei näe kyllä mitään tarkkailla niinku ajaessa. Niin, etteikö kumpikaan teistä pyyhenä koittaa näitä humerttikyydistä? Ei. En mä tiedä, että se oli. Joo, Jugu tuossa vasta, kun me lähettiin, niin sanoi, että täällä on pimeä näköt. Ja niitä on tosiaan niin monta, että jokaiselle piisaa, että ottakaa ihan vapaasti. No voi tokkiisa. Muu vaara liikennemerkki. Tää on muu vaara. Tuolla näyttäisi tulevan joku oja tai joku, niin se on joku pikku silta. Se on varmaan sitä. Voipi olla. Tästä tulee nälkä. Mä haistan, että joku tekee pyttipannu. Älä sano tuota sanaa, jumala. Joo. Arvopa vaan mikä on molempi ruoka. Vitu on pyttipannu. Good old. Joo. Ynäri. Peruna ja makkara. Joo, en mä... Tämä mies muuta tarvitse. Joo, en mä oottanut, että kun mä pidän tota
parvekkeen oveen auki, että joku ruppee tekee safkaa silleen, että se tulee tän asti. Ja mä oon sen, että toises kerraks, siis kolmannes kerraks. Siviili kävelee vaan menemään. Joo, ei ainakaan vielä ottanut asetta esiin. Rules of engagement. Rules of war. 30 sekuntia myöhemmin, että kuinka monta sotarikosta me tehtiin? No kun ei me kyllä oltais KP Liberationiskaan tehty sotarikoksia, ellei se... Tää on vähän pahempi silta. Et ellei se modi syyttäis meitä kaikesta. Näyttää heikolta. Yli vaan. Toimiiks teidän scopit siihen yönäys? Tai teidän tähtäimet? Koitetaas. Se mulla ei toimi tää niinku, mulla ei toimi tää scope lainkaan yönäön kanssa. Mulla toimii, kun mulla on iron sight tässä. Joo, kyllä ne iron sight kaa toimii. Mulla on muutenkin ne niin sanotut metageimot. Mulki se toimii vaan ton päällä olevan sightin kanssa. Scope pakottaa sen pois päältä. Joo, kyllä tuo silta pitäis meijä kestää. Tommosia on ylitetty ennenkin. Mitäs me nyt tehdään sit squad leadi? Tällä kertaa hummeri menee ensimmäisenä tonne kylään ja sitten te seuraatte vaan. No. Low and steady. 3, 2, 1, boom. Miina. Joo. Vanilla kamaali, niin kyllä ne toimii. Mietin vaan, että se toinen olisi ollut semmoinen, mihin pistäisin pommin ainakin. Ilta siis. Sitten punainen pysyy hummerin lähellä. Eski pysyy tykissä. Joo. Sitten informat jostain. Olikohan se talossa sisällä nukkumassa tähän aikaan? Tämä en nyt tiedä. Tuskin se nukkuus on, mut varmaan... Niin. Tai siihen tekee. Mä pysyttelen vähän kauempana pommien varalta. Tässä on nää kaksi latoa tässä vieressä. On kyllä ruma pysti. Kop, kop. Knock, knock. Siellä on joku Nikolai. Sammunut keittiön lattialla. Ja saanut sydäri. Tää. Hei, kaivu trenchi. No mä en valita. Mä ihmettelinkin, mistä se alasta on olo johtunut, että tässä ei ole yhtään trenchi. Joo. Oh dear, näytä vereltä. Se kättää kotona. Mä arvasin! Joo, mä arvasin! Hei, mursu! Mursu eka! Joo. Skannaa se talo eka. Mä pistän tän päälle.
Tää lähti just niin kuin oletettu. Joo. Joo, mä open meidän Afrikan Ranskan missiosta. Kerkesin no. Just miettiä, että pitäis jokainen talo tehdä asioita. Kuulis mä just vestis jotain ammuskelua? Mä en. Mäkään en. Kuulin omiani. Toivottavasti. Siin huoneeseen vissiin näy mitään vai? Ei. Jäi kun jää, se on toi vesikursu tuohon pelti katsotaan. Se toinenkin huone, jos se aukee se ovi. Hei, rautistu paikka. Joo. Let's take a look. Mä laitan kiristys sitä heti jalkoihin. Huhhuh, onpas paskas paikka, kun... Paikka pää ja keskikroppa aika. Joo. Mä laitan kiristys sitä heti rajoihin. Okei, sit pistetään tonnine. Joo, mulla ei yhteis näet saliin ei oo mitään törkeestä. No, rajois kiristys sitä. Joo. Katon pulssin. Joo. Mä aloitan CPR-ra. Joo. Sitten tosta käsi. Miltä siellä mursu näyttää siellä talossa? Ei sinne päässä toisesta ovesta sisällä. Okei. Okay. Näkyykö siellä nimittäin ruumista tai mitään? Tsekatkaa toi ajoneuvo siellä, onko siellä jotain? Joo, tsekkaatko sä ton ajoneuvon kanssa, jos, ei, jos siinä on räjähteitä, koska viimeksi oli auto, mikä räjähti siinä aksomissa. Joo, me ollaan tässä kaikki nyt todella paskas kohdassa sen takia, tai siitä sen suhteen. Täällä on lähinnä aseita ja rahaa. Jumalauta. Oli siellä tota, muistitikku pöydällä ja sitten avaimia, mutta... Saatko sä noukittu niitä? Mä en saanut. Joo, ainakaan no, suoralta kädeltä. Joo, no sit niitä ei kuullu, Saar. Okei, 0,5 litraa saliinia vielä menossa. Se on edelleen large amount. Tracereita tota, vestin suunnilta. Ai jaa. Okei, nyt on a lot. Tota, toi. Sarja meni taivaalle. Okei. Okay. Wow! Flag off the westist. Mitä näkyy? En mä vaan vastasin tulee. Okei. Okay. Näkyykö mitään? Okei, okay, 150 milliä vielä saliini, mut se on ölat, joten mun todnäk tarvitsee antaa sulle vielä lisää. Muuten sä oot kyllä kondikses, sulla on pulssikin. Mä en ainakaan näe tiedä. Jep, pulssi on. En mäkään mitään tästä. Joo, erälle. Onko se yksi aseen kanssa? No, mä pistän tästä vielä puolikkaa. Eiköhän se sit piissaa. Älkää ampuko ennen kuin meitä ammutaan, koska voi olla ystävällisiäkin täällä olevan. Se voi olla tää, ketä me pitää täältä avata. Ainoa harhainen ihminen voi olla. Ampuu muutaman kerran 50 kalisella jalkoja. Minikami ampuu se. Joo. Saatana. Ajaako hummeri vähän eteenpäin ja muut seuraa perässä? Mikä se vieraan kondissa? Vieraalla vielä saliiniin menos. A lot of blood. Voi, silloin oli syke viimeksi, kun mä tarkistin, niin sit se voisi lastaa tonne autoon. Joo, mä... Joo, lastakaa se tonne autoon. Niin... Selvä, mä lastaan se. Vai Miina, kumpi oli? Käri. Eepki, hyppää hummeriin ja toimit ton eteen. Toista. Hyppää siihen autoon kuskiksi ja toimit ton etskinkaa ryhmänä. Olette punainen. Tää tuolla vajan sisällä oli liike. Ootas ihan sekka, mä lastan. Puoli.
Hei, Venanssilla auto, niin me astutaan toi vieras sinne. Ah, kato! Vieras heräs. Kato, ettei tuolta jää oikealla puolella sitä lukea tää. Eikö vasemmalla, sori. Jos siinä juoksi se yksi jätkä. Tuo suunnis apat 300 toi vajani siellä sisällä. Oli joku. Joo, mennään se ruumi toskin. Saatavana. Mulla on tässä päkki. Liikkuuko toi puska vai nehänkö mä omiani? Mikä puska? Toi vajan vasemmas reunas toi kukkapuska. Mä en näe. Noo, mietit aluks. Mä oon varmuuden vuoksi. Älä ammu. Rules of engagement. Ne heitti on meitä granaateilla. Tää on jo sotatilanne. Me voidaan kaikki sanoa, että se puska avasi tulen. The bush fired at us! Mistä lyödään vettöä, että Jugu sai just siitä Afrikan missiosta tonkin pommi-idea? Millä mä sammutan muuten auton moottorin? Hiirirulla valikossa. Tai paina numero 1. Mitäs Squad Lead sanoo nyt? Mistä sammut? Tuolla Westistä tietä pitkin ammuttiin ja sieltä juoksi yksi tyyppi sit ja se ilmeisesti ammuttiin. Mä voisin sanoa, että kaksi jätkää on kuolleen tuolla. Tuolla vajassa oli ainakin West. Tuolla. Niin, West North. Vajassa on yksi, sit on puun juuresta vähän vasemmalle sen jonkun jutun, pikku jutun takana. Joo, tää ruppee näkkee tosi huonosti. Joo, sieni. Ei voi, ei sieni oikein voi. Pyttäkövät. Nyt se vaihtaa noit värejäkin, jos joku toimii paremmin sun mielestä. Mut, vihollinen pyyhittiin kartalta, onks tää nyt mission sukkes? Otetaanko vähän eteenpäin vai meneekö vieras yksinä sinne? Mustus seuraa ja sitten hummeri tulee tähän risteykseen. Me värejä tosiaan vaihdettiin vähän. Varmasti kuillitatte tien. Mikä se oli? Northwestista räjähtely. Jaa, mä en luulin, että siviiliä on jo, mutta... Ai niin jo, miinoja. Niin. Ei olla totuttu miinoihin. Ei ollakaan. Muistakaa, että voitte painaa hiiren oikeaan pohjaan, niin se zoomaa vähän se. Sama pitäis toimia. Mitä auta mitään, kun täällä on valosaa ja pimeetä yhtä aikaa. Joo, se sano. Tuolla nousee savua tuolla vestissä. Täällä on ruumit. Vestissä nousee savua tuolla horisontissa. Tietä pitkin. Katso. Oh dear. Täällä on yksi ruumis. Joo. Long neck. Poppa. Siinä on lukko siinä ovessa. Joo, niihin ei pääse. Älkää käyttäkö lampuja enemmän kuin tarvii. Niin. No joo. Odotetaan, että noilla ei oo yönäköjä, niin... Informaatti oletettavasti kuollu. Tai kääntänyt puolta, jos se räjähteet oli jättänyt
No siellä oli verta. Oletko varma, että se oli sen verta? Saatto olla vaikka jonkun lehmän verta. Se oli lavasta. No sekin on mahdollista. Ja ne on voinut ottaa sen vaikka vangiksi nää. Ja räjähteet eivät ole ollut meitä varten, mutta... No niin. Se oli noita, mikä nää on nää Jehovan todistajia varten siellä. Mä minäkin pistäisin niitä varten räjähteitä, jos sais. Liikutaanko mistä sitten vai mitä? Vai jäädäänkö tähän? Pitäisikö tää ilmoittaa johonkin? Joo, mikä vittu se meidän? Teidän kutsumanimi on Sonne. Sonne. Oliks tuolla komennolla mitään kutsumanimeä? Ei sitä ollu ainakaan briefissä mainittu. Supportti on Pekuoni, mutta... Mitäs on Pekuoni? Sonne kutsuu komento. Komento kuulee. Me käyttiin informantin kodissa äsken ja siellä oli räjähde. Löysittekö te informanttia? Ei löydetty. Rakennuksessa oli käsiase, rahaa, henkilöpaperi ja sitten joku muistikko. Asia selvä. Odottakaa hetki. Tulee joku CIA. Jäi. Agentit vai? Pyyhkii talo. Mulla ei etsikaa tulitki. Se voi kans meinaa, että odottakaa hetki, niin mä lähetän ne läheiset tekoälytteen luo. Mutta pitäkää silmät auki nyt vaan. Joo. Eihän me nyt tommost voida tietää. Pitäähän siis me... Pitäkää nyt aina silmät auki ylipäätään, mutta niinku että... Takai. Nyt alkaa olla ehkä aika pimeet. Joo, ne ei ruppee. Eikä pistä night visionit päällä. Mulla on ollut koko ajan. Silmästi kun meille annettiin. Kun se aikaisemmin oli vielä niin valo. Komento kutsuu Sonne. Somme kuule. Me saatiin listening post Freijalta tietoa tästä informantista. Hän on toi valkoihoinen mies. Pukeutuu usein ruskehtaviin housuihin ja siniseen kauluspaitaan. Tai napilliseen pitkähihaseen. Lyhyet hiukset. Et teidän partionne nyt vähän päivitty, että teidän olisi todella hyvä löytää hänet. Tämä selvä. Missä ne ruumiit oli? Yksi on siellä. Se on se siviili, joka me nähtiin tuossa aikaisemmin. Onko jotain muuta raportoitavaa? Ei ole tämä. Otettiin kontaktia paikallisista vapaustaistelijoista. Asia kuitti. Me merkkaamme sen ja välitämme tietoa vihollisten liikkeistä muille. Jatkakaa operaatiota. No, jos se olisi siellä aikaisemmin kävelemässä, niin pitäisikö me käydä kattoos? Entäs toi se kartassa oli... pisteitten 160 ja 138 välissä toi rakennustieto, olisiko se siellä? Mä oon aika varma, että se siviili, joka me ohjaajattiin, sillä oli vaaleat shortsit ja joku Raidallin sininen paita, mutta se oli tumma ihan. Jotain semmoista. Että mä en usko, että se on meidän mies. Entäs toi piste, mikä tuolla? Ja mikä piste? Toi vieraa pisteitten 160-138 välillä. Zoomata vähän sisään. Ai bagaan piste. Ei, kun tuossa informantia 7.5 välistä vähän alaspäin. Se on sellainen, jossa saattaisi olla jotain, jos on. Se ei ole mikään varma. Käytitkö sä noita korkeus? Numeroita siihen vai? Käyti. Okei. Käytä karttakoordinaatteja mieluummin. Millä vitulla? Ei mun näy niitä. Sieltä alhaalla menee vaakasuunnassa numerot, niin ne eka. Ja sit sieltä vasemmassa reunassa ne pystyy suuntaan. Thank you. Joo. Ylhäällä ja alhaalla on sama numerot ja vasemmalla ja oikealla on sitten tapa. Joo, eli 121, 122 ja 95, 94. Joo. Voi se olla ehkä siellä. Pituutta ja... Onko se läntistä leveyttä? 12194. Joo. Siellä pisteellä. Siellä se voi olla. Kuulitteko sitä puhetta? Koko ajan.
Ei, mutta siis tää ulkopuolista. On ihan mahdollista. Mä en ainakaan kuulu. Tai sitten se voi tulla myös ulkoakin siis tää. Sulla varmaan kuuluu nää kaikki ampumiset ja puheet kaikki. Niin, tää lohtaja, missä mä asun, niin tää vähän hurjempaa seutuu. Mutta tota, käydäänkö me sitten tsekkailemaan? Se oli jossain tuolla 162-96, jossain siinä kohdilla, kun me nähtiin se. Että se on voinut kävellä tuohon etelään kyllä. 162-96. 162. Se oli jossain siinä tienoilla. Joo, mennään katsomaan. E-pukkeja ja hummeri. No ei vittu. Toi, kuka menee nyt sit tota... Odotas multa, niin joo. Kun me vaihdettiin näitä värejä, niin kuka menee tuolla quadbikella? Sun ei varmaan kannata. No ei. No, tuunko mä sitten, kun mä oon kerran sun pari? Meni kivaa kyytiin. Joo, vaikka. Älä sano tolleen. Onks kaikki kyydissä? On. Oli täyskäännös. Meneekö mönkiä vai auto edeltä? Hummeri vaikka. Se, missä me nähtiin sen, niin oli ennen tota siltaa, että jos me päästään sillalla sitten näkemät sitä, niin sit voidaan vaan kääntyä takaisin. Kyllä vaan. Silloin on se. Ei se ole se meidän tyyppi sit varmaankaan. Mä luulen, nuo on niitä meidän apureja. Saattaa olla, ei oo välttämättä. Jos ne nyt ei vielä avannut tulla, niin ennen kuin vihollisia varmaan. Joo, punainen pysyy hummerissa. Tulos. Ilta. Joo, mä oon. Mitäs teille kuuluu? Akula padita kamala. Kyllä voin. No mennään takaisin vaan varmaan. Joo, mennään vaan. Eli ukens. Älä ajaa kenenkään yli. Mä toivon. Pakitat sit oikealle päin. Mä otan vähän eteenpäin. Tieto ainakin, että yhdessä tuu varmaan puhuu samaa kieltä.
Alahu. Koittaa enkkuu seuraavalla kerralla. Tai sittenkö varmaan täytyy. No se on international kieli, niin se voi jopa toimia. Kyllä ne olis varmaan yrittänyt puhua englanniksi jos... Me puhutaan saksaa, ne puhuu todennäköisesti ranskaa. Bin Laden! Ei tää heavy metal pitäny olla. Käydään me siinä eteen askaan, on se... merkittu. Onko voitte joku käydä mun navigaattorina? Joku siis käykö mönkiä siellä vai? Niin, kenen sä haluat käy siellä? Älä multa kysyä, mä olin meistä joo. Kuulet sä vierasta vaan? Kuulet. Mulla ei vaan pää toimi tarpeeksi nopeesti. Punainen pysyy ainakin hummerissa ja sitten... Mursa menee kumminkin edeltä kävelee. Sulla onko se minarova? Onko se tämä... Se on itse asiassa tästä tonne... Sillan kohdalla tonne. Se oli sillalta alas. Siinä on polku. Se niinku joen uomaa pitkin vai? Onko se polku? Se on joku polku. Siinä on polku jonkunmoinen. Mut se alkaa katsoa. Tampa moottori. Mä saan mut etuvalkkaaks. Hyppää ulos. Ollaan hyvässä paikassa. Joo, täällä on niin rajallinen tää näkyvyys, et... Jep. Nyt varmaan kansi ottaa tässä night vision pois, ettei välähdä. Flash! Jaha. Eleven hours later. Joo, me nukuttiin kaikki ajoneuvos. Joo, kato. Terve! Sen sieltä ilta missu, niin nyt on aamu missu. Pitkä vahtivuoro. Lokka nää, joo. Pelaa vuorossa. Se onkin vaan 11. Niin mennäänkö me jalan vai otetaan me hummerin mukaan vai mitä me tehdään? Mä en usko, että hummeri tonne menee. Mönkiä vois mennä. No joo, mutta ei mönkiästä ole mitään apua, mitä kävelee ei olisi enempi. Tää vaan meteli ja ei voi ampua kyydistä. Joo. Jääkö punainen mönki tänne vielä? Vartio majonen voi. Mielusti. Ja niin pitää vaihtaa tää yönäkökiekari pois. Ja minulle anteliaasti myönnettiin. Aivan. You Daisy modis joudutti tottumaan siihen, että toisinaan se mitä me kutsuttiin ydinpommiksi, niin oli, että kellonaika vaihtui yhtäkkiä ja tuli vitun valosa hyvin äkki. Siviili.
meni. Howdy. Howdy, howdy. Mitäs tänne kuuluu? We good, we good. Good, good. Liberation forces. Have you seen? Yes, yes, good, good. Yes. Yes, good, good. Hän saattoi ehkä osoittaa tänne tuota selkäni takana olevaan taloon. Yes, yes. Yes, yes, good, good. Good, good. Täällä ei ole ketä. Siinä on toinenkin huono. Ja se oli ovi auki. En nähnyt siinä. Yes, yes. Yes, yes. Yes. Ei tää ole ketään. No joo, mennään takas vaan. Yes, yes, good, good. Yes, good, good. Hauska mies. Nyt me jäädään paitsi. Yes, yes, good, good. Siviili, joka ei osannut sen enempää. Varmistu sekin, että kukaan täällä ei puhu samaa kieltä meidän kanssa. Mä vahdin sitä siviiliä, kun mä epäilin, että se vettää aseen yhtäkkiä taskusta, mutta ei se mitään tehnyt. Mielenkiintoista kyllä, että se osoitti sitä rakennuspäin ihan niin kuin se halusi meidän kattoa sitä, mutta ei siellä mitään ollut. Tai sitten se yritti jotain muuta osoittaa. Niin, sekin voi olla. Käyttikö sitä osoittamiskestureja ihan? Joo. Saatto yrittää osoitella, että painukaa vittu. Niin, sekin voi olla. Menkää takas sinne, mistä tulitte. Eri asia. Löytäkö mitään? Yes, ei. Yes, good, good. Puhumatta yhdestä jätkästä, niin ei yhtään mitään. No kahdessa tarkkoi olla. Mut ei löytynyt tota... Ei. Informantteja. Ei. Mä haluan tarkistaa tosta talon ympäriltä, ja siellä voi olla ruumis jossain vielä kumminkin. Auto tiellä. Vihollis. Kyllä, mahdollinen vihollinen. Wow! Testi. Otetaanko auto oikealla puolella luraa? Juu. Ottakaa vähän nyt hajurakoa. Mä en kiinnostaa ketään puu ensin. Me ampu ensin. Mä näen sen auton tästä. Ei näy tykissä ainakaan ketään enää. Jalkauttiko? Ei oo ruumiitakaan, et todennäköisesti jalkautu. Nää mitään tällä hetkellä. Laita auto eteenpäin.
Missä se auto on? Se on vasemmalla puolella tuolla talon takana. No nyt näkyy. Näkyy. Joku näkyy täällä. Musta tuolla southwestissa kiven takana. Ase heiluu. Musta suunnassa 250. Sillä on pistooli. Osoittaa mua, mut ei ammu. Älkää ampuko. Se huutaa jotain. Se lähti pakittaa southwestiin. Olka jumala, te ampuko sitten meitä, jos te ette halua, että me ammuta teitä. Musta tuntuu, että se on vaiku panikoiva tyyppi. Se ei ollut niitä rebellien näkönä. Tai mikä... Minä paretti päässä. Avainsana oli. Rautteksi osu. Mä olen rakennuksessa turvas. Auto vieressä. Lähetti granaati. Hienää ja mursuosu. Oliko se edestä vai takaa? Valmis, hyppää takas. Southwest. Ohjaa. Tässä on se verran noin oksat peittää näkyy. Rautis tulee nyt ulos rakennuksesta. Mitä paikata mua? Kädet tuota. Joo. Okei, oikea käsi paikattu, sieltä saa poistaa, ja nytten vasen. Ei sulla sitä pakkia ollut vai? On. No, sen takia mä pistin noin torniketit, jos voinut sen käyttää. Sitä ei voi käyttää, jos on avoimia haavoja. No, joo. Joo, poistu vaan se toinen. Ei näy ruumiita vihollisen ajoneuvon vieressä. No, käytä se päkkiin. Vihollinen nähti viimeksi teistä 50 metriä tonne westiin päin. Lähti siinä kohtaa juoksemaan taas westiin päin. Tämä on selvä. Tyhi. Ilmoitatko sä komennoo? Vittu. Komento kun... Komento kutsuu sonne. Sonne kulee. Freija sai intelliä, että informantti oltas kaapattu Vagalala nimiseen kylään. Voitteko te mennä tutkimaan? Voimme. Mahtavaa. Jatkakaa. Ei kukaan muu tarvitse mitään medikaalia. Ei. Joo, sitä päkki ottaa. Joo, mulla on päkki, niin... joo, elikkä tosta. Sä voit Rautis mennä siihen hummeriin, niin sä pystyt päkkeilyämään sit siellä autossakin, tarkistelee kaikki. Juu. Mä voin tulla tuolla penkiällä. Löytyykö sitä vihollista? Näistä yhtä. Ei. Todennäköisesti sen sinipäisen mä
näin se oli, te ammuitte se silminikone. Voitte. Sillä oli ainakin vaatteiden nimet luki koerilla, että ehkä se oli niitä, ehkä ei. Onko kaikki kyydissä? Lähetäänkö liikkeelle? Joo. Joo, jokainen on tip-top-kondekses. Mulla on tossa etulasissa joku semmonen saatana valkoinen kauhea piste, niin se vie mun puolet mun näkökentästä. Joku valastusongelma. Onko se ajovalo päällä? Ei. No sitten se on vaan aurinko. Nyt se on päällä. Nyt mikä on pois päällä. Aurinko täällä vittu? Pilvinen taajuus. Hyvä kysymys. Okei, siellä on roadblock 777. Joo, ties ulko. Ampu. Ei näy liikettä. Wow! En näe mikä ampuu. Tulee tosta kuiden takaa. Joku iso. Kaikki ketään auton takana, mä siirrän auton tien ura vasempaa reunaa. Ei oo ketään auton takana. Botti häksää. Ei oo kivaa. Mä hyppään itse ulos. Näkyyksiä mitä? Ei, mutta tossa on aika iso puu tiellä ainakin tästä KK:sta, ei näe mitään. Työsulku, pitin takana jotain, jolla on isompi ase. Tai niin käskö, niillä oli jotain, joka oli isompi ase. Opa! Mä näen ihan lava-auton teknikaalin tuolla. Kylässä. Joo, mäkin näen saman. Kuinka paljon sulla on vielä lyijyä siinä miniganissa? On tässä 1500 kutia ja onko tässä vielä kaksi lipasta päällä? No niin, eli sulla. Kyllä tässä todennäköisesti kuolen tästä tykistä nopeammin kuin loppuu kudit. Siirrytäänkö eteenpäin vähän? Ei oo. Auto liikkuu eteenpäin. Tässä ainakin liikkuu näiden puiden ohi vähän tuohon. Aukees toi näkymä tonne tielle kunnolla. Tää pitää mennä varovasti. Kaikki on ansaa. Puusta tulee kohta sissiä niskaa. Tuolla oikealla tiellä on palavia autoja. Aha, vihollinen. Onks tossa... Vittu kun tässä on taas boostia. Tiedä tie ura oikealla puolella. Varo ettei törmätä. Tuolla on vihollinen näkyy. Hold. Tuleeko pyssymies tuolla suunnassa 300 autolta? Onks se oma vai vihollinen? Hyvä kysymys. Missä? Suunnassa 300 autolta rintas. Kerran kun se on noin lähellä noittia sulkea, niin voi varmaan olettaa, että se on vihollinen. Se auto, mikä tuolta ampui puitten läpi, niin se on tyhjennyt. Hyvä. Mä siirrän hummeri tohon ensimmäisellä roadblockilla, mikä tätä edes näkyy. Selvä. Ei se ainakaan vielä ammu meet. Auton alla, auton alla. Teknikali alla. Tuhottu. Rinteessä. Mikä suunta? Oikealla. Niin joo, se on se tyyppi. Ei hummeri tiedossa, että vielä
Toista. Siellä Vakalalan keskustassa on nähty tekniikalle, mikä saattaa lähteä ajaa sieltä. Kysymys on vaan, että ammutaanko tuo tyyppi tuolta oikealta. Tuolla liikettä tuo eessä. Onko ne vihollisia? No sinko. Au! Oho, asu. Katsotaan. Yksi tippu. Suoraan suunnassa 295 meni tonne nuortin suuntaisesti puskiin pari tyyppiä. Toisella oli sinko. Okay. Toivon, että ne oli vihollisia. Mä annan nyt päki. Tässä menee pikkasen. Se yksi, se yksi tyyppi, joka kuoli, niin se ainakin ampu. En mä doi, nähnyt. Sä oot kondeksessa. Ei se joku olisi jäämäällä. Joo. Toinen tippu. No joo, on ne kaikki vihollisia näköjä tässä kaupungissa. Tai ainakin suurin osa. Tapetteko tyyppi sit oikealta? Ei. Joo, se tippu. Tai tippu. Oletetaan, että ne on vihollisia. Vittu, se on Lada, se on laatuauto. No, musta tuntuu, että puskissa on vielä yksi tyyppi. Mäkin veikkaisin sitä kanssa. Kun kaksi on vasta tiputettu, se yksi katos sinne. Kaislikossa suhisen. Jääks joku tsekkaa ne ruumiit? Siin barrikaadin takan oleva jätkä, se on katottu. Mettään sovii kaksi. Mä siin rautun tohon risteykseen. Tää jätkä tän teknikaali alla on katottu. Wow! Quadbike vieressä räjähti joku. Yks kunnus. Ne. Joo, ei mitään käynyt, vaan räjähti. Se räjähti tossa tiellä, niin ensinnäkin miinakaan voinut olla, kun te ajatte siellä autollakin siinä. Vai ajoitteko te itse asiassa siinä keskellä tietä? Ei. Okei, no siinä saattoi olla joku pikku miina sit, mikä ei jostain syystä tehnyt mulla mitään. Mä käyn kattoo toi etski tosta oikealta yhden ruumiin, kun mä en tiedä, et ei käynyt kattoo sitä. Joo. Joku ajan joku liikkuva kalasuunnassa. No varmaan se teknikaalinen kesä nähtiin. Hyvin mahdollista. Pinkomies ei näytä voivan kovin hyvin täällä. Tulee tietä pitkin. Tulen. Joo, se on siinä. Hupsista. Tai jos voi ampusta. Täällä on yksi antipersonal maili ja Tripwire maineen kolme. Mulla on sihti. Tuli vapaa. Hyppäs, kuski on kuollut. Tykkimies on kuollut. Ei vaan.
tykkimies yppäs pihalle, kuski on kuollut. Joo. Voi KK leipä. Auto. North Northwestistä tuli jalkaväkeä. Et jos joku voi käydä putsaa sen teknikon. Teknikaalis näyttäisi olevan ampoja ja kuljettaja. Pistääks se oikeesti kuntoon vai mitä sä teet? Ei mä pölli siit vararenkai. Mä ettei ampuja ykkäs pihalle ja juoks pois, mutta tota, onks se kuollut siin viereen vai? Ruumista ainakin. Okei, no ne kuolis maailmata. Tippu vaan autokyydistä. Se teknikaali, mikä mä näin siellä kaupungissa, niin se oli lava-auto. Et se on vielä täällä jossain. Se... Saattaa olla vielä siellä, toinen. Missä se aikaisemminkin oli. Joo. Saattaa olla, eiköhän sinne aamuskella. Tää on vähän paskas kondikses, mutta on se nollaa pare. No, tääkin on keltaisen tää rengas, mut... No. Everything helps. Joo. Hä? Jää, mönkiä vaan. Eiks kuullu? Oot sä se mönkiä jät? Täällä on sitä hummerin kyytiin näköjään varrengasta, koska ei voi olla vaan luuttaamatta tavaraa vihollisilta. Hei. Ettei vois rauttis joka ottamusrenkaita. Mä siirrän auto eteenpäin. Tais olla. Kaikki kyyti, ketä haluu kyyti. Mistä hän arvasi? E-pukki on osasyllinen. Näin auton sieltä jälkeen. Näin. Voit saada me tähän eteen. Kuinka monta siellä on siinä sen teknikaalin vieressä? Mursu ja mä. Okei, se oli mursu, kun mä näin puskan läpi liikkuva. Oh. Ui vittu, räätti sen oikein. No, no ne, tuo on artilleri jo. Tää on tota, maailman tapa ilmoittaa, että on aika siirtyä eteenpäin. Luon lähti käske. Punainen liikkuu hitaasti eteenpäin. Nyt pitää sit vähän olla varuillaan, niin... Etenkin jossain risteessä alueella, ettei siellä ole jotain miinoita. Nää? Ruumistiellä. I think that's our guy. Onko siellä kaulusvaiva? Se on maassa. Wow. Toi näyttää meidän jätkältä. Niin se joka on siinä maassa. Kyllä, ei mitään vittu tämä jätkä tekee. No siellä on aika paljon. Rauttis tammutaan ja osuttiinkin. Joo, ottakaa suojaa. Keskustassa. Pestissä näkyy liikettä tuolla pari sataa metriä tietä pitkin. Ihan 105. Sä oot
Northwestissa porukka. Northwestissakin on varmaan. Hyvä sun. Pääsin rautoa vähän silleen, että pystyt ottamaan paremmin tulta. Joo. Eli vähän eteenpäin. Punainenhan voi liittää korinaa. Toista. Risteyksestä vasemmalla, siellä on se lava-auto ja sitten toinen auto, mikä vieressä on kaksi tyyppiä, mutta ne ei ole reagoinut. Ja ne näyttää samalta kuin ne aikaisemmat ystävälliset jäbät. Mä näen kaksi jätkää seisomassa tuo. Jaha, toinen ampuu teit. Mä tiputin toisen. Se lähti iistiin päin peltoon pitkin. Valkoisen auton takana tiellä yhdellä vihollinen. Tämä liikuu taaksepäin. Gunner jätti damagea. Okei, nyt tää peli lagaa. Mitä nyt tapahtuu? Joo, kun sä etski, kun sä olit aiemmin siinä gunnerina, niin sä niinku liitelit tuossa ilmassa. Routti spike katkos. Joo. Tuolla Northwestissä oli tyyppi kans. Okei, tosta torso. Tosta käsi. Toisen saa poistaa. Mä verran väkisin laikka! Ai. Granaatti. Se oli vähän myöhäinen ilmoitus. Joo. Mä oliko se meidän granaatti? Wow! Ei oo meidän granaatti. Voi vittu. Tuleeko nyt joku granaatti heti ampuu? Ne koittaa pommittaa tätä autoa. En mä tiedä, tuolta se jostain vittua. Mä täältä jää oikealla puolella tässä kaksikerroksessa talossa. Oh! Auto ammuta! Mistä? Selvittäkää, mistä ne ampuu. Nortista tai Northwestista. Nyt mä eksittän tosta kuoleman spotista. Erellä. Mä ampun mun vieressä täältä kaksikerroksessa talosta. Asiaa. Hyvä, kun mä tässä parvekkeella seisoskelin ja sitten yhtäkkiä takavasemmalta tästä ikkunan toiselta vaan alkaa kuulua ammumista. Okei. Eiks toi oo meidän jätkä kuutossa ruumiina? Valkoinen, sininen kauluspaita sillä ainakin jo päällä ja shortset. Saat. Eiks sillä oo ruskeat shortset? Joo, Juku sanoi, että se oli tuo ruskea housuna. Ilmoittakaa eteenpäin. Mutta ei tota... Vittu. Mä
Näkyykö siihen nimistä ampuu? Ei näy. Kommento kuulee. Mitkäs ne informantin tunnusmerkit? Valkoinen mies pukeutuu siniseen kauluspaitaan ja ruskeita housuja käyttää yleensä. Lyhyet hiukset, valkoinen mies. Sinistä kauluspaitaa käyttävä, ruskeita housuja, lyhyet hiukset, valkoinen. Se on käytännössä kaljuton jätkä. Onko se on ruskea housut? Ja. Harma. Maastokuvioliset. Joo, punainen hummerille. Koittakaa saada jonkunmainen asema tälle päätielle. Stauttiin päin. Sitten mursu seuraava. Tuolla Sautissa, ihan tuolla vuoren päällä näkyy kamoverkko. Onko se valmis mennä rautoa eteenpäin? Joo. Tunnas 190 tästä kaksi kerroksia sieltä. Näkyy. Merkkasin karttaa suurin piirtein sijain. Joo, ei tää meidän jätkä oo. Mä tien vestipuolella Hummerin vieressä talossa yksi tyyppi sisällä. Huumeita tähän Hummeriin. Kuuletteko te missä suunnassa se ampuu se tarkkaampuja? Sautista mun mielestä. Tän kaukaa. Puski otti damage, saisko medikki autolle? Juu, mä olen tässä. Mä hyppään ulos. Aloitan. Kidnappattu todennäköisesti meidän tyyppi, niin se pitää varmaan sitä talous laittaa sitä. Vieras maa. Mikä sen ampu? En tiedä, oli ehkä oma granaatti, mutta... Siellä tota, no, siinä se on, mä en tätä. Juu, jätä siihen. Okei. Päässä keskireikä. Jalassa pieni pistoreikä. Pärjääksä sen kanssa, vai tarvitsä apua? Ei, tää on ihan... No eipä tietenkään heart rate, sit CPR. Se onneks vaan some blood, joten tässä ei oo mitään. Mä löysin sen meidän tyypin. Mitäs se on? Wow, wow. Pulssi. Jostain nurkan suunnalla. Okei, pulssi on. Joo, sit aika herätä. Toi. Mä annan tosta vielä päkiä. No. Näit sä sitä? Mennään. Missä suunnassa? Se paikanne tuosta marksmanii. Kaukana. 200 kaukana pellolla juoksee metaraja pitkin. Näin.
No niin, paikka taas tosta käsi. Doi. Mulla on torniku, että siellä. Otatko se pois? Ei vielä. Ota sä se pois. Hummerin vasemmaa puolella sieltä talon saan. Mä annan tosta backin sillä aikaa. Mulla on velocity wound. Doi. Se... Mitä sieni sanoo? Toinen marksmani varmaan siellä pellonreunassa taas juoksentelee samaan suuntaan. Että auto... Hummerin vasemmalla puolella talossa on se meidän tyyppi. Niin siinä hallis. Niin. Joo. Hyvin hengys. Ei, se on hyvin kuollut. Ilmoitusta eteenpäin. Se on se. Joo. Joo, se on vainaa kuin mikä. Tonne kutsu komentoo. Mahtaako se kuulla enää täältä matkalta? Tonne kutsu komentoo. Oottele Tovi. Kaulaset rakennukset, se saattaa siitäkin johtua. Eikö se on tota jukun puistotalkit? Tai niitten puutteet? Komento kutsuu Sonnea. Sonne on löytänyt Vakalalan kylästä tiedonantajan hirtettynä. Me vältetään tietoa Freijalle. Mitä muuta te löysitte alueelta? Paljon vihollistoimintaa, useampi teknikaali, tuhottuja ajoneuvoja, paljon verta. Tutkikaa, jos te löydätte jotain intteliä. Tällä informantilla oli ilmeisesti jotain todella tärkeää. Tämä selvä. Nopea verbe. Ah, täällä on lisää siviilejä. No sepä mukava. Käskettiin etsiä tietoja jotain. Mitteli. Täällä on jotain tässä pöydällä, mutta tota, näiden kanssa ei pysty interaktiaan. Mä luulen, että ne saattaa olla. Eikö ei? Voi olla, että ne ei ole osa asiaa. Löytyykö mitä? Niin tuolla oli tuolla hallinka... Okei. Tuukko sä vieras tänne? Tää hallin kakkoskerroksessa. Siinä on intteli. Pöydällä niitten kanssa ei pysty... Ei näy spacebarissa tai eikä interrupkissa mitään, mut... Noita gameaamalla me ollaan varmaan saatu ne, ellei sit, sit pitäis tulla briefingi valikkoja jotain. Ei siinä näkökulmaa. Tajusin kokeilla sitä. Kokeil mitä? Ei interakti. Laukauksia. Mistä suunnasta tuli laukauksia? Tauhti isti, josta mä oikein jo kuulin. Se on se tarkkaampuja. Kaukaa 180 tuolta mettäreunasta olevilta taloilta. Okei. Okay. Vaikuttais tuleva sieltä. Se
Joo, se on se sama tarkkaampuja. Pääseekö tästä jostain kakkoskerrokseen? Ei. No. Pellon läpi kaasu pois, käydään ajaa se yli. Kuulostaa vaihtoehdolla. Maata. Tää hammaskelu ihan riittävä. Kommento kuulee. Löydetti jotain intteliä tuolta. Saitteko te intelistä mitään tietoa? Ei taita. Se menee tuolla suunnassa 175 pelloa. Käsi, mikä siellä räjähtelee? Mä oon ne tiesulun autot. Mikä on syynä siihen, että ne räjähtävät? Battle Royale Arena pienenee, ei kun siis tykin. Täällä joo, täällä. Tää on taas se luonnon tapa kertoa meille, että on syytä lähteä. Itselin mukaan toi siinä oli jotakin, tuossa temppelistä puhuttiin, että siellä pitää sekuntia nostaa korkeammaksi. Vihollisajoneuvo, ajoneuvo, sieltä pitkin. No vittu, just käänsin kameraa. Apua, missä mun kuski on? No mä voin toimia tilapäin. Ja, sieltä tulee kuski. Se menee takaisin tielle. Ja se e-bookin pitäisi olla siellä lähettävillä. Hei, meillä olisi syyt lähteä varmaan, noin mortarit alkaa käymään aika lähellä. Juu. Auto pysähtyy. Ajoin ne vökyytiin sitten. Se temppeli on siellä etelässä, siellä, ku, siellä tota, aika lähellä sitä huippua. Rautamiekka muhuusu. Jaha. Äkkiä, artilleri lähestyy. Päätietä eteenpäin. Mihin sota? Päätietä eteenpäin. Vittuun täältä. Ihan sama, onko siellä miina? Se tarkkaampuja on sit vielä siellä southeastissa. Joo. Vittu, mä en näe mitään. Mulla taitaa on rengas paska tästä, kun tää ei mene 3-7 lujempaa. Epämukava. Taakse mekkiin. Mua ammuta. Mä näen sen. En mä pääst. Ota autoa taaksepäin. Sä voit ottaa se torniketin pois. Joo. Mee mönkiä jumis. Missä se on? Joku, onks toi meidän tyyppi tossa kirkon nurkalla? Kutsu radiolle. Oot sä siinä kirkon nurkalla? Joo. Tuolla Iistissä, Iistissä tuolla niinku risteyksen kohdilla oli joku tyyppi. Joo, mä koitin ampusta. Se on meidän Jon Rampo sieltä, vaan hiipii metässä. Joo, tästä on kaikki neljä rengasta. Pikkaa meitä yksitellen. Tätä ei hirveesti käytetä enää. Ainakaan hirveen lujaa. Vittu tuli lähe. Ai. Teillä oli ase, tähtäs meitä. Lähti se mönkiä jo. Lähti. Mönkiän perässä mennä. Se oli ihan rules of engagement. Joo, mäkin tuolla oli vihollisia. Käytännössä ainakin. Niin onks mönkiä sitä rengaspaskan? Meillähän on spare mukana. Tätä on kaikki rengas. Ei, meillä on 4 euroa rengasta. Oot sä varma? Onks meillä vai? Ei kai. Mä voisin vaikka, että meillä on 3.
ainakin kolme laitettiin. Se, että onko meillä alun perin neljättä, niin en tiedä. Tähän sekin tutulta. Miks me ei mennä vasemmalle? Joo. Kuski. Joo. Kato, mä oon tottunut siihen, että joku navigoi mun puolesta, niin kun mä oon kuski kuitenkin armeijassa. Vittu. Ai. Mistä se tuli? Sisseen saatan. Mä en saa kuule, mistä ne laukaukset tuli. Kuulosti vähän nortista tulleen. Sehän varma. Tää on tietysti alkaa hiljalleen olla sitä. Onks sillä rajia auki? Komento kutsuu Sonne. Siellä, kaksi. Sonne kuulee. Me onnistuttiin paikantamaan. Mä oon muhousu. Joo. Tykkimies otti tähän seis vähäks aikaa. Joo, Sonne kuulee. Pieno osuma vaan. Mitä sä sanoitkaan? Joo. Onnistuimme Freyjan kanssa selvittämään vihollisen mortar-yksikön sijainnin vuoren päälle Nordvestiin temppel-ruineista. Tämä selvä. Toi. Siinä kamon verkossa sitten mortariin näköjään. Mikäli teillä on aikaa, niin voitte käydä hoitamassa. Kuitti. Siitä olisi suuri apu jatkossa meillä. Näkäsi paskana. Joo, mä paikkaan se. Missä ne meidän hyvitset on? Kaikki vaan viimeiset. Sä voit poistaa se torneketin. Puoli tuntia ampunut. Teillähän on paskana olevia renkaita siellä autossa. Joo. Ei voi valittaa. Joo, kaksi niistä oli vahingoittunut, yksi on koskematon. No ne on ihan tuhjien kanssa ton paikkaamiseen, koska ei ne ole sen ehjempiä kuin mitä siinä olikaan. Well, tää on vielä yksi. Me yritettiin tehdä jotain hyvää ja sit huudetaan päin korvaa. Tässä oli joku pieni partio, kun tuossa tuli meitä vastaan. Ne hoitelee se mortaari sitten vai? Ottakaa joku se viimeinen rengas ulos sieltä autosta. Tää jos meillä on aikaa, niin me voidaan hoitaa. Tai jos pystytään hoitaa, niin sitten voidaan hoitaa. Optionaalinen missio. No kyllä se hyvä olisi, ettei ne yhtäkkiä rupee meitä ampumaan kesken kaiken. Ei tule niin kauhean kiireänä pois kaikkialta. Oho. Oho. Milloin näistä toi mortarien minimikantamo? Joku 50 metriä. Elikkä olisi ihan hyvä hoitaa. Sehän riippuu, että kuinka kauan me istutaan paikoille. Voi nää renkaat varmaan tuohon takas lastaa sillä tavalla, jos kokonaan puhki menee, mut ei tuolla mönkijällä pääse yhtään sen nopeammin. Älä ota sitä rengasta, kun mä olin pakko laittaa sitä. Joo, kun mä luulin, että sä otit tämän jo sieltä. Instant klepto vaan nappaa kiinni kaikesta irtaimesta. Ei nyt sentään. Nyt täällä oli se yksi kans. Tän voi lastaa kans sen. Joo. Joo, tulee taas. Kaikki kyydissä. Aika lähtee. Kaikki kyytiin. Rauttis kyydis. Kaikki on kyydis. Liikkeelle. Kaikki kyydis. Kyllä tänne vähän lujempaa pääsee. Saatana, aurinko blokkaa koko näkymä. Joo, se on ihme, se aurinkokilta, se on tehty aika tyhmästi siihen, tai sit joku shaderi pukaa ihan törkeästi. Mä en näe sit yhtään mitään.
No voi. Joo, toi mönkki on kyllä hyvä, kun se vaan nostattaa hirveän savupilven tohon. Tää mulle ei. Täällä jotain 50 pääsee. Kuka haluaa navigoida mun puolesta? Sepä me mennään. Ja tulee risteys oikealle. Suoraan vaan. Vähän vaaroon. Freija sai lisätietoa. Temppelin alueesta on kuulemma miinotettu. Olkaa varovaisia. Tämä on selvä. Mun vanha miinatutka on koko ajan tässä haravoni. Joo. Kuumotus maksimus. Flashbackit tulee. Pitäis linkata. Onko mulla vielä tallessa? Mä joskus... toisessa. Wow! Oliks... Mönkiä kunnos. Ei. Mukava. Meillä on yksi rengas ainakin tästä autosta. Ja mönki meni. Ei se noin rikkiä. Ei se noin rikkiä äsken ollut. Ihan hyvin mä sen tohon parkkeella siellä nousin kyydistä. Sitten se vaan sitten tulee. Tästäkin on yksi ajoneuvo yksi rengas vähän. Siellä on se yksi rengas ja kyy. Au. Mitä se nyt siinä räjähtää? Tämä keaa. Ajakaa se auto kauemmaksi siitä. Aha, täällä on miinoja. No, varmaan on, jos se kaksi kertaa räjähtää. Mursu vois lähteä käymään vähän läpi. Pääsiks mä vähän medikkiä auton nokalle? Joo. Saat sä itekin jotain paikkaa. Joo. Jos... ei mulla olekaan harava. Joo, mä... Toi ja sit back. Mä yhden miilan tos näin ainakin. Näet. Sitä anna mun... Mä annan tommosin. Defuse kit! Mä oon ihan varmuuden vuoksi täällä auton takana, kun sillä alkaaks se defusasta. Sama juttu. Se on hyvä, että squad leadi seisoo siellä. Joo. Ensimmäisenä kuolee räjähdyksistä. Työnjohtaja siinä. Toisena vasta. Ei kun kato, maate saattaa paljon vähemmän damagea, niin sä oot oikeesti se, joka kuolee sitten. Mursu on varmaan ihan fine. No, onks, toi nyt, onks se nyt disarmattu toi, mikä tossa lähellä? Joo. Just toi yksi pidemmälle oikealle. Oikealla puolella vähän tieuraa, niin on yksi. Kyllä se näkee miina haravan kaaret, niin se ne on. Täältäkin näkee. Kattelkaa te muut sit taas, että sillä on turvallista ollakin siellä, ettei tuu vihollisia metiköstä. Niillä on kyllä tässä niin hyvät asemat, että jos te koittais, niin me ei mahdettais mitään. Ei tolla asenteella. Pyh, mä olen realistinen. Miten se on vaan, ei me nähdä vaan viidakkoa niinku 10 metriä pidemmän siellä. Au! Mitä? Tulta autista. Tuuks sä alas sieltä auton päältä? Nyt sattuu ja mukavasti. Löysit sen miinan? Medic! Juu. On mahdollisesti viidakkoskin miinoin. Tarvii tähän auton tää, niin mä tarvitsen vähän apua. Joo. Napsi ikävästä. Joo. I may be dying. Nää. Sit kun ruppee lukemaan fatal amount, niin sit ruppee jo olemaan huolestuttavaa. Okay. Joka siinä ruvetaan, sit tarttee jo 2-3 litraa saliini. No niin, sä voit ottaa sen torniketin pois. No, ja siitä päkki.
tippuuko se tyyppi? Yhden mä sain sieltä. Thank you. Mä en tiedä, oliko se granaatti vai miina, minkä kohdalla mä kävelin. Mut Blast Forces mä ainakin lähdin lentoon. Miina on maisin veikannut, mutta... Tääkin näytti samalta efektiltä, mikä mulla tuli se, sen tota, mönkien kanssa. Joo, joo. Kuis lähden me olla tota, noit taloja? Me ollaan niinku northwestin siitä taloista ton ekan mutkan kohdalla. Tokan joo. Mutkan kohdalla. Pummeri vois lähteä liikkuu etenemään tietä pitkin joluuteen keskellä. Onko varma? Oh! Ei oo varma. Joo! Eikö se ollu metsässä? Ei, tää oli ihan tienreunassa. Joo, mäkin otin sitten damagea. Mä just tehdin hyppäämään auton, mut otin damagea. Mä tarvin mediikin. Joo. Kaikki paitsi päästämään paikkaa keskikehoon. Joo. Mulla ei muuten oo kiristy sitä etsi, kun sä otit ne silloin pois. Aivan, joo. Kenelläkään ylimääräistä pandakea, mitä mun vasen jalkani otti damagea. Joo, ihan hetki. Joo, mä voin tässä sieni antaa sulle muutama torniketin, kun mulla on niitä kyllä. Ja tosta jalka... Noin. A lot of blood, no niin. No annetaan sun kaksi puolikas, se varmaan riittää. Pysty tsekkaamaan sun mind detectori tota aselämpötila. Kyllä sekin joskus lämpöurma. Joo, nyt se et vuoda ja... Doi, venaa taas ei sitä. Rauttisorma heittää sun pakin sitten. In mild pain. Oliks niinku, missä se oli se? Tuossa puskassa. Niinku... Tässä kohtaa, missä mä nyt seison. Niin se ei sitten tiellä ollu. Joo, eli... Silleen, et kyllä toi varmaan olis... Eli ajoneuvon kanssa tieuran keskellä ja mind detektori kävelee edessä. Ai meillä ei oo enempää tota, medikaalitarpeita. Joo, täytyy pöllii vihuilt. Kun mut loppu noin bandagat kokonaan. Joo. Mä voin heittää pari tonne auto. Ei mullakaan hirveesti. Mulla on 16 torniketti. Mä en tarvitse niin monttaa, niin mä en... Op! Dumppaa autoon niit vaan. Juu, mä pistän. Mä otan mun raarion takas. Okei. Tosta ja tosta. Noin. Siellä ne joukkueen menee tietä pitkin. Oliks meidän kuskit? On kusken paikalla. Niin on ihan. Otat sä vielä sieltä autosta? Tää voittehan te hypätä autoon. Get in! Ei tässä hirveä muitakaan vaihtoehtoja. Kaikki kyydissä. Joo. Kaikki kyydis boom. Luotetaan nyt siihen, että noi meidän kärkimiehet on kannannut tän tien. En tiedä, olisiko se Efinpää meidän vaan mettäs. Ei. Ei varmaan. Ei oo. Eiks tota teuraa oikein vasemmalla puolella miina? Älä ajo sinne. Pysy kesken. Näyttää varmaan. Sillä logiikalla, että meille kerrottiin briefissä, että teitä kannattaa välttää siellä Tanoukan vieressä, niin... Missä se oli se toinen miina? Eiks me olla ihan sika kaukana Tanoukasta? Ollaan. Olettaa vois ehkä, että... Metagame-maailmalla voisi olettaa ehkä, ettei se nyt muuallekaan laita mettään. Joo, näköjään siinä on pien miina. Niin on siis. Silläpä se on tarkka, vaikka en ole niitä miinoja nähnytkään. Randomilla sit löytyy se yksi miina sieltä meitä. Onhan se siinä, mutta toi on vaan niin sakeita mettä, että me saattaa kestää ikä ja terveys mennä tuolla. Juu, eikä. Tällä ajoneuvolla. Koit laittaa speed limitteri ja 5 kilsaa. Mistä? Delete. Miten?
delete ja sit painat kontrollipohjaa ja hiiren rullalla voit säätää sitä mihin kohtaan se menee se speedi. Kontrolli, delete. Mistä mä näen painat sen? Kontrolli, että se kytkee sen päälle ja sitten painat... Ei, toisinpäin. Delete, että sä tokleet se speed limiteri. Speed limiter on. Joo, ja sitten kontrolli pohjaan ja rullaat. Siellä saattaa olla porukka. Joo. Mäkään en tota ennen tiennyt ennen kuin tuo vissiin sieni sen kerto. Niin tälleen, että sä voit pitää sen kaasun päällä ja sä et aja liian lujaa. Helpottaa elämää. Kun on muistaa kytkeä sen pois päältä, jos tuota tulee taistelutilanne. Juu. Se on onneksi vaan, että painaa deleteen, niin se muistaa sen kyllä sitten, kun sä toklaat sen vielä takas. Mä nousen, pysääkö vähän, mä nousen kanssa kyydestä, jos me mennään tätä vauhtia, niin pitää ihan turhaan seisoo autossa. Missä? Tuossa hökkelissä. Ammuiks sä? Ammuin. Se ei ampunut meitä. Rules of engagement! Dude. No, ei ainakaan enää ammu meitä. Mä en sammuta auto tähän. Mä meitin se, mukaan. Se auto liikahti sitten, et varokaa. Vaikuttaisi turvalliselta, ainakin tarpeeksi. Mulla on ikävä tunne, että saatto olla. Se saatto kyllä olla niidenkin spotteria kenttiä. Niin sitäkin. Se osoitteli asettat meidän suuntaan. Voi olettaa, että se oli spotteri. Saatto koittaa soittaa justiinsa varoituksen. Ja taas me olimme sitä renkaita. Kyllä. Meillä on se yksi renkas tuossa autossa paskan, niin mä otan. Totta. Joo, mä autan kans. Jos te haluatte oikein rosvueksryt, niin ottakaa irti näin hieten kaakki tosta. Mä tiedän, eikö meidän pitää ehkä komman niinku, tai siis lainata tätä autoa, koska meillä ei oo viidelle, eikö kuudelle hengelle paikkoja edes. Niin. Ei tässä kyllä kovin paljon autolla mennyt minnekään. Tuos mä tän renkaan nyt takaisin. Ei, se on vararenkas, niin ei sillä on väliä. Vaatitko sä se irti tästä? Saatitte irti. Kun tää Lace Inventorista löytyy ihan vararengaskin. Tyypit vaan alkaa. Tyypit vaan repii näitä irti. Ei saatana korkki. Sanotaan, jos mä joutuin tämmösen homman tekemään mun omalle autolle, niin PV-ssä. Niin toi... Ei onnistu ihan yhdeltä hengeltä se homma. Se rengas mitä painaa niin päin sen verran. Koska raskas kuorma on. Ottakaa hummerista tarpeeksi varusteet, että te pärjäätte. Ollaan me jättää auto tähän vai? Ei oo. Pääse viidekko asti niillä. Me
Meidän kannattaa varmaan ajaa sitä hummeria tuonne mettän puolelle, ettei se ottaisi niin näköisä. Toki. En kyllä usko, että tästä saa. Ei saa. Helikopteri. Southwestissa. Se saattaa olla meidän. Ilmasuojaan. Asemiin. Onks guerrilloilla? Koptereet. Enpä usko. Pitäis mennä tänne okaan suuntaan. Menee jonnekin kaukaisuuteen. Se lensi siis southwestista norttiin päin johonkin. Camp Searista varmaan ehkä Freijalle päin. Hyvin mahdollista. No niin, sit lähdetäänkö mortaarasemiin päin? Se olisi tarkoitus. Eikö se auto kannattaisi tuoda tonne pusikkoon eikä jättää siihen tunnetun vihollisia ennen viereen? Jees, koitti. Väität sä, et meidän koulutetun kuljettajan valitsema paikka on väärä. Aina on parannettava varaa. Pitää olla ylpeä siitä spotis, mihin sä ajoit. Se on hyvä. Se riittää mulle. Niin, ottakaa noit torniketteitä tältä autosta, jos teille ei oo kauhean monta. Mulla on 3. Mä voisin ottaa kans 2. Niin, Dodge näkee itel... Tai no, mä en tiiä, mut ei varmaan tarvitse kun on 4 itel. Jos ei oo medikki, no. Ei ne paina ku 50 grammaa, niin sen puoleen. Aika raskas maasto, kun tullaan tästä kohtaa just. Joo. Kuinka kohakaava tai missä mikästä? Mä luulen, että saa tunnin pistää ainakin. Mut ei mä oo päässy edes sinne ainoalla oikealla objektiivillä edes. Niin. Tulee vähän se Skyrim-efekti. Mhm. Kun on vaan löysää objektiivia, niin sit tulee näitä sivujuttuja. Juu, et... Ei kun se main objektiivia, tai se niinku... Mitä varten meitä alunperin niinku... Mihin ohjeistettiin alunperin, oli toi hostile traffic tuolla. Sugar Companylla. Sitten tää ilmeis muista enää. Ja koko ajan tulee tätä sidequesteja. Juu. Me ollaan sitten lähestymässä mahdollista vihollisen leiriä, niin pitäkää pää pystyssä. Tai silloin jotain semmoista. Kaikki ne hyvät jutut. Niin. Älkääkä eksykö mettään. Tippuks. Tyyppi kuoli pystyy. Jep. Mä pelästyin vittu rules of engagement. Fuck! Ja saat riahussia. Pa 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 pa
Tää on medikki. Oho. Sillä onkin vähän tavaraa. Joo, mä otan tuon kaksi puolikkaa saliini. Älkää kaikki kolme, puolet tiimistä jää vaan luuttaa yhtä ruumista. Mä teen tälleen. Mitä vittu? Kuulostaa mortaarilta. Tai kun on tehnyt semmos. Joku miina. Oh! Joo, liikutaan sitten nopeasti. joo. On se varmaan, että sitten aloittaa. Rakka mortar, kun ampuu tänne vittu, kun just tultiin tänne mettään. Tänne nyt varmaan kuuli, että meidän ammuskeltiin, mutta... Kyllä sen ampumisen kuulin. Siis korjaan minä ammuin. Nopea mortari ei siinä. Wow! Päältä. Mistä? Kallio päältä, tippu. Kuoli. Eiks meillä ole jonkunmoinen helikopteri muuten tulitukena? Vai? No selleen siin kyllä luki. Mutta en... Supplituki. Ei ku, kyllä se ampuu, niinku tulitukeekin antaa, mut sillä pitää antaa niille punaisille savuille niitä kohteita. Ai niin joo. Ja ainoastaan vieralla on niitä. Tätä granaatin heti miehelläkin olla. Niin taisi. On mulla pari. Ei oo niin paljon kuin meni se kitti roskiin. Mutta... Pystyyköhän ton kiipeämään? Pystyy varmasti, mutta Armalla on semmonen tapa upottaa pelaajia kallioiden sisällä, niin en lähtisi hirveän pitkälle kiipeä. Joo, ellei oo pakko. Ja mä selvä. Oh dear. Hop. Tää oli taas mäen päällä. Tai tuo kallion päällä. Tätä kautta jäni. Joo. Joo. Ai se on Juku vai sää? Juku. Juku on hot mic radios. Koomenta kuulee, Sonnea. Millaista tulitukea Sonnella olikaan käytössä? Haltaessa ne voitte kutsua toi Camp Searilta hyökkäyshelikopterin. Merkitkää vaan kohde punaisella savulla. Et radioyhteydet on sen verran heikot täällä Tanoan maastossa, että ei pysty luotettavaa tietoa välittämään. Tuolta vähän edempää menee ramppi ton ylös kallion päälle. Tämä selvä. Hyökkäyshelikopteri. Flap, jälleen helikopteri. Mä ihan liian kasas. Meessä on ammiakka mun eellä. Joo. Mä en nyt ihan varma, mä muistelisin, että muodostelman turvallisen paikkaan. Joo, tuo kavikaspotti. Voin olla väärässä. Ramppi ylös. Saat olla viimeinenkin. Mm-hmm. Tanoa.
Nortis. Pitäisikö käy tsekkaa vai? Saattaa tulla polku ylöspäin. Mä lähden katsoa tätä kallioa, tätä polkua pitkin. Mä en varmista. Tuleeko se oikeesti? Mönkiä, polku opet kylöspäin tulossa. Varoinen vihollinen. Kuka heitti Flareen? Oh dear. Minä... Joku heitti niitä Flarella. No, se on vähän turhaa tässä tapauksessa. Mennä sinne ylös, se auttaa noita. Tässä vähän tulitukke. Ja lääkintä miettää. Lääkintä miettää tarkoittaa tätä. Juu, ihan sekka. Vittu, mä heitin savusin. Nois. No huhhuh. Mitäs tällä kertaa? Nähdä. Sulla koko kropassa on reikkii. No shit. Haulikolla. Joo. Yeah. Sano ihan selkeästi, että granaatti. ihmiset ei ala niinku miettiä, että mitä sä sanoit. What does this mean? A lot of blood, okei. Okay. Elikkä... Tosta se kakspuolekas. Pitääkö nyt jatkaa sit tonne? Onneks nyysein sillä tyhjältä. Onneks. Mut sen piilottaminen oli kyllä dick move. My bad. Eikö sä muka saanut sieltä kaikkea? No en mä ollu ihan valmis vielä, mut kyllä toisaalta olisi voinut jättää se siihen. Niin, point. Mut ehkä tässä saadaan lisää. Joo, no. Mä tuossa noukein yhden morfiinin kanssa, niin mä annan sen tosta. Ja, ei riittänyt. Otetaas vielä hetki tota... Koomenta kuulee sonne. Jaa, pistetäs toinen vielä. Witness me. Tuo vähäinen kipu pitäis mennä poiesi testaa joka tapauksessa. Joo. Am I done? Joo. Katsotaan myöhemmin, että jos sä tarttis lisse. Jatkakaa etsintöjä. Ootteko te nähnyt vielä mortaryksikköä? Ei vielä. Ja tuli tuosta vielä sen verran, että ottakaa kommentoon yhteyttä, kun pyydätte tulitukoja. Me koitetaan taa paremmilla radioilla saada sitten Camp Searillä viestiä. Kuitti. Tulen viive on noin pari minuuttia. 2-3 minuuttia. Mä lähden eteenpäin kattoo tätä polkua. Tämä on selvä. Mä tuun tos perässä. Riittäisköhän tavallinen demo? Se on nyt demosarkeen. Älä sitten rauttis ota mitään. Demosarkeen, niin laitatte vaan siihen päälle niitä ammuttaa. Älkää laittako päälle, laittakaa viereen. Koska se saattaa glitsaa ja katoa sen muuten. Jos laittaa päälle. Huhhuh. Etu arma. Pitää olla
Joo, pitää olla varovainen, etteikö armaa. Ai, ne laittoi päälle se kuitenkin. Aina jo. No, siellä on 5 demotsarkeet, kyllä niillä on muutama harjoituskappale. No tässä olisi kyllä mönkijöi. Joo. Ei se oo kiikaret, suru. Nyt eteenpäin vaan. Polkua pidemmän löytyy lisää tota naamiointiverkkoa. Onks? Ai mäkeä alas. Ei vaan polkuu pidemmälle. Tullaan takas. Joo, missäs kaikki sitten liikkuu? Niistiin päin polkuu pitkin. Onks kaikki siellä? Kaikki muut? Mä ja Mursu ja Epk. Perä tulee täältä. Nortin suunnat. Puhetta istis ampumista. Se on jonkun meidän savu. Eikö ei ollut savu? Varre jäten katkon. Wait, what? Oi vittu. Äkentä mies tarttuu tästä täällä taas. Tulossa. Vihreitten möykkyjä takana. Vihreä möykkyjä. Möykyn. En tiedä mikä toi. Siinä on trenssi. Au! Omaako miina? Mikäs sienen tilanne? Tässähän mä möyristelen. Se nyt jaksaakin. Siinä vielä joku hengissä. Antautu. Läveli. Medic. Ja sijassa oot. Howdy. Abulaba. Kuinka kohan monta pandakea mun mahtaa olla? Mulla oli niitä joku tyyli 35-40, kun aloitettiin. Alkaa olemaan pikkuhiljaa loppu. Larkea mä oon, jumalauta. Mulla on harmaa tää mun näyttö tällä hetkellä. Juu, kyllä se piräiskin ollu noil verimäärillä. Kun jos oletetaan, että sulla on 7 litraa vert ja sulta on lähtenyt litra puolitoisti, varmaan tuntuu. Oli joku 5. No mä pistän tästä yhteensä 2x500, niin eiköhän piissa. Pepperoni. Ei. Juu. Ei mursulla, ei.
ne kumoo. On meillä varmaan granaatteja tai jotain. Disassemblataan kaikki. Otetaan tota, noi tuubit mukaan. Ei meitä käytetä, mutta tota, tarkoina jää tänne. Se on tää iso. Nyt jaksaa kantaa. No ei, mulla on reppua ainakaan alun perinkään. Eikä mursulla. Ah, eikö niin. On mursulla? Onko mulla on reppua? Tonne kutsu komentuu. Ehkä, en mähän varma. Ota siitä se isompi, jos ei sulla ole. Ottaa vaan kummastakin sen putken. Ja... Tai se johonkin mennyt. Säätit sen bipodin. Ota toi putki mieluummin. Ei, mut tässä on tää toinen. Eikö se on bipodi? Ah, okei. Okay. Löydettiin toinen kätkö, jota ei pystytty tuhoamaan. Mut tää on aika pieni kätkö. Täällä joku ammuksia granaatteja. Kuitti, odottakaa hetki. Tämä se on. Me saadaan nämä mortarituubit mukaan, ettei ne, niitä pysty käyttämään. Nuclear launch detected. Raataanko me tää vanki mukana? Joo. Joo. MG42. Tota, miekka. Joo. Pitäskos vähän lisää vettä? Joo. Sä nyt janone oot. Joo, mä oon vuotanut verta koko ajan siitä asti, kun se yksi miina räjähti. Jämsiirin pojat ovat sanovat, että he voivat tulla tuhoamaan kätkön. Merkatkaa punaisella smokeilla. Tekee hyvää harjoitusta kuulemma uusille piloteille. Kuitti. Odottakaa noin 2 minuuttia ennen kuin heidätte saavutuu. Menee hetki. Odotetaan 2 minuuttia ennen kuin heitetään punaisessa savua. Joo, laitetaan Jatkuuks tää polku vielä pidemmällä vai jääks tää tähän? Jää tähän. Tota, otetaan vähän etäisyyttä nyt sit. Joo, noihin... Noa repu varmaan kantsii pistää niinku just onkin lodiuu. Ei sillä oo mitään väliä, mihin ne jättää sit. Kynsin räjähtää. Ai, sori. Keskrek. Muuten, kuka meidän ammokarrieri oli? Eski. Etski, missä sä oot? Etski, missä oot? Täällä, takana. Istuu. I need more ammo. Yes. Vittu kuittu. Heittääks joku sen savukkeen? Tai savus? Varmaan vieras, kun sillä on niitä savu. Hetki. Mä voin heittää. Täällä missä? Missä? Otetaan kösset. Joo, heitäpä sitten joku siellä tulee kapteeni. Ottakaa repusta ammuksia. Säkin sieni tarvinnut. Ei huudet sä omia. En mä oo missään kohtaa. Aa, tai ei sitten mitään. Never mind. Kävikö joku heittää sen savu? Vieras meni heittää. No kopteri on kyllä nyt jo kohalle. Joo, kyllä se kaartaa sieltä. Koht posahtaa. Puoliksi ja pulli tästäkin osittain paskan. Se vieras oli vielä se alo.
jos ei saa tosta tuhoutuneen vielä. Ah, siinähän se olikin. Juhu, kato. No sit mietit, mitäs vahingossa olis ampunut tähän sen punaisen saavun. Se olis kaiken mielenkiintoista. Täytyyks tää nyt sit lähtee ton Radio Outpost Freijaa viemään? Joku Camp Searii toi se vanki. Voi se sinne pitäis viedä. Ei se silleen lukenut tuolla tiedoissa mennä. Missä olis Campissa? No ei se on tietysti autolle mennään, niin... Mikäli saatte vankeja ja kuljettakaa heidät Camp Searyin käsiteltäviksi. Niin meidän pitäis tosiaan tuolla Temple Ruinissakin käydä. Pitäis täällä vangil tehdä sillä lailla, käykö mä viemään sitä sinne Searyin vai... Vai viekö sen autolle? No en mä tiedä. Mä oon tänne sidottuna. Voi silti tapahtuu armat, et se jotenkin katoo. Niin. Tai sitten joku ei se katoo. Ja... Ei se katoo, ellei se maagisesti pääsit irti siteistään. No Camp Searii ei joku kilsan päässä. Kaade. Mitäs tehdään? Käydään. Kuinka monta henkeä meitä on kaiken kaikkiaan? Kuusi. Tai seitsemän, kun toi vankia. Mietti siinä mielessä. Jos kolme henkeä lähtee viemään... Eiks me tuhat tonne mortar? Ehkä ne räjähtelee, kun ne otti osumaa. Jos kaksi mönkiä lähtee viemään tota Camp Searii sitä vankia. Eli kolme henkeä. Meitä jää kolme henkeä vielä tsekkailemaan tota Temple Ruinia. No ei sitä Temple Ruinia voi kolmea pistää, kun se on kerran niitten niinku yksi isommismästöistä. Koitti. Tai sit siis vaan menee ton tsekkailemaan. Yhtä hyvin me voidaan tehdä vaan hyökkäys. Hyökätään sinne ja sitten vaan vestii takas autona. Etsiä tuhoa. Tyn tyn tyrynyn. Tyn tyn tyn. Joo, sen he käyvät tuhoamassa. Oottakö te vielä kykeni vielä tuhoa? Get him next time. Vai onko joukko tiikävä? Meillä on vanki mukana. Oiskellaanko tiikävä? Ei. Ei. Siiriltä voitaisiin tulla hakemaan. Tai jotain ajotietä. Toi, missä meidän auto on, niin se compoundi siinä, niin se olisi ihan hyvä. Siinä oli ainakin... Mahtuuko siellä laskeutua kopterilla? Siellä. Siihen toisella puolella oli muistaakseni yhden. Se vieras. Vähän johtajatason ratkaisu. Tää vähän se laittelee koko ajan. Ilmoittakaa kun löydät sellaisen paikan. Hei, anna vieras mulle vihreä savu. Teillä jotain muuta tarvetta. Niin mä voin ajaa sen vangin sinne. Voit hanat auki. Templar went sille päin. Ei mulla ole. No sininen, ihan mikä muu on vaan kuin punainen. Joo. Onko joku paikka tiedossa, kun saa mennä? No siis tossa mä merkkaan vihreältä Applella. LC, ja niinku niin tossa kohtaa varmaan mahtuisi, niin mä voin ajalla siihen ton vangin. Ne voi lähettää jonkun ajoneuvonkin sieltä siilistä. No, jos ne lähettää ajoneuvon, niin yhtä lailla toi sama paikka toimii kyllä. Mä ajattelin vaan, että jos siellä kopteri tulee, niin tota, niin mä voin sillä savulla merkkaa sit. Kuitti. Onko teillä koordinaatteja? 103, 84. 103, 84. Kuitti. Välitetään Siirille. Risteys.
Tää mä selvä. Joo, mä menen viemään. Okidoki. Vaikka olen armeijassa tykkimies, niin mulla on vielä mahdollisuus päästä jälkiaukkiin. Lähtekää te vaan etenä ensin Templar Ruinsilla sit. Joo. Templar Ruinsilla. Eli me kierretäänkö me tää nyt kokonaan ympäri tää kallio? Melkein. Sonne kuulee. Siiriltä on lähdetty hakemaan vankia Tingo-ajoneuvolla. Tulevat tietä pitkin. Tämä selvä. Sieni. Joo. Tingo-ajoneuvolla tulossa tietä pitkin Siidiltä. Millä ajoneuvolla? Tingo-ajoneuvolla. Mä en tiedä mikä se on. Se on M-rappi. No hyvä. Siellä joku pöristelee. Vihreät on täällä alamäkeen päin. Jää, no selvä. Mäkin ajattelin, että mä olin kuulevina jotain puhet. Tuokaa alaspäin tänne polulle. Vanki on luovutettu. Hyvä. Lähden kuvatpaakilla ajan takas sinne päin. Mietitkö sieltä eteläpuolelta vai? Tuo polkua pitkin tänne päin. Tänne syvemmälle. Ok. Missä kohtaa te ootte? Aika pitkällä täällä. Tuo edessä se ainakin. Niinku tätä polkua pitkin? Joo. Okay. Sanokaa sit, kun alkaa kuulua moottori, että mä ajattelin päin. Kuuluu jo. Joo.
tähän tämän quadbike. Onko kaikki talolla 2, 4, 6? Oh. Se Seerin tyyppi toivotti odota hetki lähtiessään. Sano, että bitte schön. Kuka sinne taaksepäin lähti juokseen? Rautis. Pöllimys on kuottaakin renkaat. Siin muuta huolettaa, kun medikki lähtee jonnekin. Medikki olis kyllä vähän haavoittuvainen kohde tommosen kyyrissä. Punainen, punainen, sininen, sininen ja vihreä, joo. Kivi aiheuttaa ongelmia ja nytten puu. Suunnataanko me suoraan etelään tästä? Puttakuinkin. Heppu liukuu alas mäkkeen. Oh dear. Varokaa miinaas, kun pitäis voi liukua alas ja ottaa damage. Mä en ottanut damagea, mut silti tässä on 1, 2, 3, 4, 5 veriläikkää. Onks se varma, et sä et ottanut? Voi vittu, mäkin liuin. Olen. Mulla lukee vaan, et lost on blood. No injuries. Tarttee varmaan väkkiä. Tässä ollaan ihan just vielä ruinien kohdalla. Voi vittu, voi vittu, voi vittu! Liuui aika hyvät 10 metriä alas. Aseet valmiiksi, mulla on lähtenä. Joo, me sitten näkee vähän nopeampaa rittiä. Niin kuin me liuuttiin alas. Ivii! Waaaaa! Au! Tässä ei ainakaan näy tällä hetkellä mitään. Nää vähän ton oikealle päin. Vääntä kohti. Mhm, sapua. Sä mees siellä ekana, yksinäs. Anna mä meen ensin, kun mulla on sitä kaikista suurin tulituki. Tuki. No. Sun pitäis virittäytyä vaan tähän jonkin rinteeseen. Teknisesti meidän miinamies pitäis mennä erälle ja sitten mässäri takan. Siellähän se kuikki. Ota se ilotikku esille jo. Ruumis tän talon tossa seinustalla. Mikä vitu talo? Raunion seinustalla. Savua suunnassa. Siinä on oviaukko. Sillä on kaasunaamari. Millainen? Ei vitsi. Kaasuinen naamari. Rikotaanko täällä Geneven rauhan semmoista? Aseen on ollut ainakin famas. Excuse me. Danger. Täällä on kemikaalivaara. Voi. Joo. Helvetti, sillä on CBR-näkamat päällä. Sillä on niinku häsmättikamat päällä. Oh dear. Agent Orange. Kannattaako ilmoittaa eteenpäin? Joo, pistät saman tien. Sonne kutsuu komentoa. Nyt alkaa kuumottaa. Joo. Kohta tulee mutantit tuolta Raunirin sisältä. Tämä olikin kaiken aikaan salainen
valtion tutkimuslaitos. Joo, tää näyttää tutkimuslaitokselta kyllä. Kato nyt, siellä on tommoset... Mikä ne on? Teipit tossa. Siellä on joku kaivaus. Joltain leffalta. Se on ne kutsukomentoa. Milläs se tavara? En mä täältä asti nää. Mitä tää nyt bugaa? Kuorma-auton toi lava. Autis, tuu jo. Jaa. Silloin olis ollu pandakeimu, ku en mä jostain siis saanu niit silt. Tää poltetaan ruumiita. Ei vittu, mä oon nähnyt tää leffa ennen. Remember, don't use the Z word. No Z. Täällä on nuotia. No Z, only GG. Tonne kutsuu komentoa. Ollaan kyllä semmoisessa katvealussa, että radio ei välttämättä toimi. Joo. Joo, täällä on puolella maastoa, niin... Joo, niin vitusti kallio ynnä muuta, niin ei ihme, jos ei toimi. Teoriassa saattaa olla jotain häirintälaitteitakin. Nee. Varo, ettei siellä ruinni sisällä ole ketä. Äläkä mene yksi. Täällä näkyy joku rakennelma. Siellä on taas... Kontti tai joku. Pommi tuolta. Tossa aurinkopaneeli tuossa ruinnilla vähän vasemmasta ylöspäin. Hiekkasäkitkin tuolla ylhäällä. Pum, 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 pum. Mutta kysymyshän kuuluu, että miksi täällä ei ole ketään. Tyn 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 tyn. Ei täällä, täällä on siis joku semmonen konttitalo. Mm. Ainakin tuossa vestipuolella on toinen oviaukko samalla. Mä lähden kiertää täältä oikealta vähän katsoa mitä täältä näkee. Täällä yksin mä. Mä menen sen kanssa. Mulla on etki tätä. Okei, okay, etki menee sen. Jaa, no sitten. Mä voin mennä ensin, mulla on automaatti. Joo, mene vaan. Tänkin saa näköjään automaatille, mut sulla on isompi lipas. Ja... Lähitähtäin. Näin tää. Ei näy ihmisiä. Se on hyvä eritellä. Häsmätti jätettä. Lovely. Tuolla talon takana. Täällä on desinfiointi. Täällä on ruumiita. Joo, tässä on kans. Kiinni. Lisää häsmättiruumiita. Älkää menkö niihin rajatuille alueille. Eepukki sanoo Eepulille, kun hän kävelee rajatulle alueelle. No tossa on rajatua vai mä en oo menny siihen vielä. Ah, okei. Okay. Niin, sä vaan meni täyttä. Ei, mikä? Kaivas sieltä se paha henki tullut. Päästä sen vierestä. Ai, tää kyllä miino. Joo, se käveli ainoastaan tosta toisen luurangon vierestä. Kokeilas komentoa uudestaan vielä. Löytyykö yhtään mitään? Ei. Joku... Jos pikkasenkaan medikkikamaa löytyy, niin hyvä homma. Sun kannattais varmaan jonkun kans lähteä tonne kukkulan päälle. Mm-hmm. Ottaa yhteyttä. Tuonne. Siellä ei oo mitään. Löytsi ruumiita. Nope, se oli nope huoli. Lähdetäänkö nyt vieras sitten? Tai yhteyttä vain. Joo. Te voitte kävellä siihen kuorille ja ajaa sen kanssa sinne huipulle. No, tää on vaan joku tämmönen pieni tunnelisko. Joo. Lähtekää se kävelemään. Voidaan karhu tai katso sisään. Joo, mä luulen, että tää kirjaa easterrekki. Jonathan Connard, The Green Inferno. Jaa. Sitä ei kyllä pysty... Merkki tarpeet.
Yes. En tiedä, oliko tahallaan, mutta... Spooky scary skeletons. No, ot mitä otat, niin mä otan sit. Mä otin vähän vaan pari pandakea vaan. Juu. Mä säkään liikaa ot, mutta ei... Ettei mäkien kapuumiset hidastu. Katsottiinko me vielä kaikki paikat, että löytyykö intteliä mistään? En mä katso ainakin kaikki laatikot läpi, ei löytynyt mitään. Joo, ei se laatikoissa olisi, se olisi vaikuttu. Komento. Jättiköhän komentoista väärää radioa. Käytti. Käytti. Mä ajattelinkin, että ei pitäisi kuulua kyllä. Joo, ei noin hyvin. Are we done here? Mä haluun pois täältä paikasta. Täällä on tietokone, mutta ei... Mä kuulin linnun tota... Semmosta trrrr. Se voi olla se hengityskin oli semmoista tai linnun juttua. Mm. Anni Rauta, let's go. Täällä on kirja. Mä näin se kans. Joo, se on Todnack Easter... Inferno. Joo, Todnack Easter Egg. Joo, varmaankin. Joo, mun puolesta. Joo. Jatketaan alueen tutkimista. Komento keskustelee Seedin kanssa, miten asiasta toimitaan. Oliko komento tyrmistynyt, kun sä sanoit, että täältä löytyy häsmätti ynnä muut? Siitä voi monta mieltä. Kuulosti enemmän vaan semmoset normipäivä kuitti. Tässä on kaksi. Suoraan tonne päin sit on löytyy oikein vasemmalta toinen reitti. Jatkuuks se siellä? Jatkuu, menee alaspäin. Entäs miekka, jatkuuks se siellä? Jatkuu. Ylös ja alas. Mites tarkasti tää temppelialue tutkittiin? Sieltä sisältä aika tarkkaa. Tää reitti vie vaan pois täältä ruinnista. Matkaa kierrettiin sitä toista kylkeäkin. Käytiinkö täällä? Mä kävin, siellä ei ollut mitään. No hyvä kyllä tunnelman luoja, että löydään vähän hasmat suitteen ja sitten kaikki on kuolleet näin. Mitä ei tapahdu? Gummatus. Juu. Ja sitten yhtäkkiä luuranko nousee. No, nyt on. Hätäsen kuulosta. No, täällä ei oo mitään. Joo. Lähdetään takaisin autolle. Seediltä on tulossa hassut porukkaa tänne päin.
joku voisi sienen kanssa lähteä hakemaan ajoneuvoja. Sitten loput menee Salttiin päin tolle tielle. Onks joku kellan kevyt varustus, pystyy juosta? Mulla ei oo kevyt, mulla on 40 kiloa. Sieni. Kolkket. Mursu varmaan, kun sille ei oo reppua, niin... Siis me mennään quadbikella, ettei nyt hirveen kevyttä varustusta oo, mutta niin ei väliin kuin kevyttä. No ei sitä ettei kauan. Määriksä siihen jo pois täältä? Joo, mä kävelen tänne quadbike-merkkiä kohti karttaa. Karttamerkkiä kohti. Oh! Päihdys. Viino! Au. Fuck. Ehkä kannata suoraan ei lähteä sit. Mä lyön jalkaani tornikuttiin vaikka ihan aluksi. Joo, mä... mä onneksi sain sieltä sen verran bandakeet. Joo. Missä se oli se miina? Täällä yhden entransen vieressä. Täppeli saatti puolella. Paikka on kättä. Mä ehe jo. Lähdetäänkö tästä suoraan Southiin? Vai mitä tehdään? Noi, voit poistaa. No tätä toista kautta. Mä pistän backiin. Kukaan sitten miekka ja etski takaisin tän sisällä. Juu. Ja vasemmalle sitten. Joo. Polylopteri. Mhm. Oli noi inkat kyllä ovelia, kun... miinotti sivureititkin. Mikä se on? Ei mitään hajua. Mä luulen, että se on bugannu tuo valkoinen. Seuraava miina. Tää on se, mikä tappuu. Au! Ah! Mitäs siellä tapahtuu? Ah. Miino. Mä löydetään miinoin niin vitusti. Mulla peli vielä kesken, en mä varmaan. Ei tulkaan joku muu siellä. Tai mä voin... mä tuon mursun sinne. Ja tota, joku muu voi tulla hakemaan sitä autoa. Sehän meni aika hyvin. Päästiin 10 metriä. Joo. Se on hämysavu, et se kiinnittäis meidän huomioon. Joo, toisinaan nois mokel käy tolleen, et ne niinku... tekee tommose taikaringin maahan. Mä oon aivan paskana. Niin ihmekäs tuo. Oikea jalka. One minor bruise, two medium velocity wound. Right leg, one minor avulsion. Left arm, one small cut, one large avulsion. Ja torso, niin one minor bruise and one large cut. Tässä mä menen tajuttomaks, niin sitten porukka lähtee menemään tota... reitti, mitä me tultiin tänne, niin takaisin ajoneuvoilla. Onks siellä kaikki muut tajuttomat vai? Mä menen varmaan kohta tajuttomaks. Ihan mahdollista. Mut onks kaikki muut jo tajuttoman kanssa? Ei. Nope. Mitä rautis? Rautis on ihan... Nasty business. Ota se miina-arvo esille. Sä voit viera sen... Juu. Sul... sä et tartte niit enää. Melkein tekis mielmen hakkee loppupandake, mitä siellä on.
Okei, okay, e-booking kädestä voi ottaa torniketin pois. Katkaa nyt liikkumasta siellä. Mä tulen ihan just. Mikä se räjähti? Mikä helvetti se räjähti? Oliko se salama? Onneksi otin näitä saliineja. Kuulosti miinaravalta. Täällä on miina. Ja nyt vieraalle puolikas saliini. Käy vittu jopa. Loppuraketteja. Opeluttaa. Onks tänään joku päivä ennen ammutarketteja? Kuulemma siellä on jotain. No en oo kyllä itse kuullu, mut toisaalta mä en oo kauhean hyvin noista juhliin noista ja tonne. Joo. Koitetaan saada teidän tuo verimäärä kasvamaan, niin mä sitten heitän teihin päki. Se on pitusti poukkuu, saatana. Mä oon ollut edelleen öllat. Ja, no, mä heitän tuon 500, se mulla on niit nyt enemmän kuin muit. Oho! Ah, tuntuu. Se on meikäläinen, se on meikäläinen. Onko? Joo. Omia hasmat-tyyppejä temppelialueella. Okei, elikkä sääkin tarvitset lisää saliinia. Eli ne oli nuo, jotka niitä miinoja lauta. Ei, me lähdetään ajaa täältä nyt. Tota, ei ajata tuota tietä pitkin sit, kun mennään tien syrjään, tai niinku ihan sellainen reilusti. Voiko ilmoittaa noille, että täällä on miinoja? Tuu tänne etelään päin vaan. Täällä on miinoja. Mitä vittua? Mitä vittua mun pitäisi nyt sanoa oikein? Eikö no, siis ilmoita eteenpäin sinne niin kommentoon? Joku peli rupesi jumittamaan jotain. No siinä tapauksessa. Täällä on miinoja, varokaa niitä. Mitäs oikein muuta voi tehdä? Turhaa komennon kautta mennä. Kuolla on muutenkin suurin osa niistä laivasta. Ajelkaa vaan Buffelle Bhutan pelin. Joo. Löysitkö sä vai? Ja et. Ootteko te päässyt sieltä tielle vielä? Mistä päin tästä me mennään tielle? Mihin suuntaan? Tuleeko siellä vielä miinoja vastaan? No niin, mulla on enää lost some blood. Joo. No. Nyt ei oo tullut miinoja vastaan vähän aikaa. Mennään south southwest. Dodi. Mietitkö tuota sinistä viivaa pitkin? Enempi tai vähempi. Me ajellaan vähän siellä pohjoiseen päin hakemaan teitä. Ainakin siihen asti, kunnes menee niin tiheäksi, ettei tuolla hummerilla päässä. Ei taida olla enempää miinoja. No lopetan. Tästä voisi aikaa assauttiinpä mennä sitten. Oikee käsi on puutunut. Onko? En ole kyllä ihan varma mitä varten.
Kirle. Kuuletteko te mänkiä? Erittäin hämärästi. Olemme tiellä. Ai te olitte niin... Me ollaan melkein tässä sillan kohdalla. Jaa... Sillan vestipuolella. Lähden vaan etkiä ja etelämpää. Me tultiin tonne sinisellä viivalla, mitä pitkin te sanoitte, että tulette. Ja mille niistä? No tolle tuolla mikä tuolla näkyy tuolla temppelin vieressä. En mä mitään muita sinisiä viivoja näe tuolla etelään päin lähdössä. No ei, mun viivat vaihtelee ton ehdotuksen ja käskyn välillä. Ei mulla näy muita viivoja kuin se... Eiku hetkona, mitä? Mä oon nähnyt väärän sinisen viivan, voi vittu. Aijaa. Mä katsoin sitä viivaa, mikä meni sieltä kuivuilta kohdalla. Niin, te menitte polkua pitkin, vai? Eikö siis, joo, ei mitään, mä vaan näin väärän viivan. Me tullaan sinne. Jonkun ajoneuvo kuuluu nyt. Estyksi. Puu kaato. Tai me. Jumalauta. Niin tossahan on miinoja siis. Missä on miinoja? Eiks noin on miinoja tossa tiellä? Noin on. Keltaiset. No, keltaiset. Miinoja kumminkin. Sitten pitäis päästä pois täältä. Eikö sä rakenna trenchin nyt tähän? En mä tiedä. Onks sulla tylsää kenties? Mut onks noin siis miinoja vai ei? Kyllä, eiks ne mustat metikot? No hanskoja. Täällä on ollu hanskaleikkejä sillä välin. Juu, toisinaan ku... Eiku siis ne valkoiset? Eiku jaa niin, te ootte tota paikkaa luittajana vai? Juu. Okay. Joku... Kun mä katsoin tuota asetuksista, että toisinaan tulee niinku tommollaista roskaa, kun käyttää päkkiä. Kaikki kyydissä? Joo. Joo. Hetkonen, mistä mä sain se? Delete. Kaasuttelet vaan. Tää kulkee 3-6 sitten tää mönkiä. Oliko tässä muuten... Sama. Oliko tässä muuten tota... kepsiä vai? Mikä? Kepsi. Onko tässä ajoneuvossa kepsi? Mikä se on? GPS. Aa. Ei oo. Onks tos... Se on kuskille vaan jos on. Tässä vehkeessä on kyllä 2 raarioa, mut en tiedä onko ne sitten mitään pitkän kantama. Pitäis olla. No kyllä tommoset tuo läskin raario, ne pitäis olla. Niin ja kun tässä autossa on pihalla tuo hervottoma antenni vielä. Seuraavassa sen po. Nehän sieltä tulee joku.
Mistä löydä vettua, että tuossa matkalla on miinoja tai väijytystä? Ei oo enää. Tää on vaara-alueen ulkopuolella. That's Ain. What you would like to think. Sitä mäkin. Kyllä niinku tarpeeksi kun tätä peliä pelaa, niin oppii vainoharhaseksi ja varovaiseksi. Mm-hmm. Tuolla on teknikali. Teknikali ees vasemmalla. Jumalauta. Saako ampua? Ei. Onko se ampunut sinua kohti? On ainakin valmiina ampumaan. Mä mun varoituslaukauksen kattoo Alcroxen heti meihin. No kyllä ainakin siirty. Tää edessäkin päin menee oikealle päin juokseen. Mhm. Joo, ne irtaantu vasemmalle ja oikealle ne kaksi riflemäniä, mitkä tässä oli. Jos mä nyt putoon, niin mä syytän... Jebusta. No, tuo... Tota gunneri nyt ei ainakaan kiinnosta, et en usko. Ei se pysty kääntyä taaksepäin. Niin. Ai. Missä vittu se yks meni tosta oikealta? Jos sinne jonnekin puski. Voi vittu. Kutten tag, sonne. Meneekö mönki edeltä? Menkö? Ilmeisesti. Ehkä se oli vaan. Just. Kannas ystävän mielinen. Hyvä päätös kyllä tällä. Joo. Tossa. Ollaan. Kumminkin tuvara-alueen ulkopuolella. Kävikähän siis se sama kuin mulla silloin, että koska se joutui kuittamaan, niin sitten lähti se rooli. Se ei pysty enää hyppää siihen. Se oli ihan mahdollista. Eiks me saada tota, mikä se on se? Missio. Arma Victor Sound. Ei varmaan jos se. Channel switched. Howdy ho. Yo. Howdy ho. Niin, ajattelis jos tuo Zeus olisi alkanut hajoamaan puolesvälis missio. Se olisi aika vittuinen. Niin olis. Kauhea homma pistetty tähän ja sitten hajoa. No joo, onneksi vasta ollaan niinku loppuvaiheessa, mut... Joo. Mulla on sinun harmi silti tommonen epäimmersio. Lopetus tehdä. On se kyllä. No, kuinkas kovaa karanteeniin me nyt jouduttiin tämän jälkeen? No, no. En mä tiedä, tarinaa kerro. Joo, se oli kyllä mielenkiintoista laittaa tommonen joku saakeli
salainen joku tutkimuslaitos, missä on jotain hasmattia ja sellaista. Hazardia touhu. Mitä kaikkea te niinku sieltä löysitte? No, ekaks löydettiin jätkä, jolla oli hengityslaitteet, se oli kuolleena siinä ove ees. Mä koitin sieltä pölliä medikaaliin, mutta en mä saanut niitä. Niillä oli famaseja. Joo, ja sit siitä jos oltais eteenpäin menty, niin siinä oli tuo hazmat danger, tuo kylte ja vähäeste. Niin me ei sit vaan menty sinne. Sitten käytiin jossain isommassa temppelihuoneessa. Siellä oli konteissa ainakin desinfiointi. Suihku. Ja ruumishuone ja sit kaikki piti polttaa ilmeisesti. Olavia ruumiita. Tutkimuslaitos. Yksi teltoista oli romahtanut. Joo, teltalle oli käynyt armat. Kuulostaa normaalilta. Se on hankala näyttäkössä. Mut saitte hei yhden vangin. Tosi hienoa. Joo, mä sitä kans yllätyin, kun yhtäkkiä vissi sieni huuttaa, että se antautui. Joo, mä ehdin siinä kohtaa kyllä käymään vaan yhden luodista päiviä. Joo, ne on tiukkoja tilanteita joskus. Oliko jotain muuta, mikä teillä jäi? Tai mitä huomasitte tai kuulitte? No siellä missä oli niitä hazmat containereja, sieltä takapihalla oli maas joku kirja. Mä päättelin, että se on easter eggi. Niin, ette meinannut kertoa siitä. Niin, mikä kirja? Muistaakseni e-pukki, eikö sä mä katsoin sen nimen, mutta en muista enää. Jos joku rekordas tämän, niin se pystyy se... Joo, mulla on rekordi kyllä koko hommasta, ellei tää on mennyt paskaksi. Se vankki sanoi, että strigoi. Mä en tiedä, oliko se vahingossa vaan joku hölempölineitä. Strigoi vai? Niin. Jaa. Strigoi oli siis CIA Kill Squadin missussa yksi kohde, joka ilmeisesti pääsi pakoon. Ai niin jo. Niin, että... Tai sitten niitä epäkuolleita juttuja. Joo, tämä yksi siviili, mikä me sieltä tavattiin, katsottiin sen joku rakennus, mitä se osoitti. Se tosin saattoi niinku heiluttaa kättä, että painukaa vittuun. Mä sitä jätkää kyttäsin, kun se siinä seisoskeli muitten takana, mut ei se mitään tehnyt. Joo, se oli. Se oli kyllä mielenkiintoinen tyyppi. Googlasit sä sieni, että mitä strigoi meinaa? Strigoin romanian mytologi are troubles piristet are said to have risen from the grave. Spooky scary skeletons. Sopi ehkä siihen. Ei Zeta sanaa, mutta Joo, se osoitteleva tyyppi siellä siviili, niin se oli vaan sillä, että oho, kato ku siisti kivääri, niin sitten raidaamaan se jotain randomia kämppää siellä. Niina raukas kauheat taktiset pyöritykset. No, kerran jo räjähti yksi talo, mihin mentiin tutkimaan. Niin. Mitä mä nauroin kanssa, niin ryhmänjohtaja sillä ekana menee sinne. Ei kuulu mitään vastausta sieltä asunnosta, että siellä ei olisi ketään kotona, niin sitten vielä kun kattelet siinä ympärillä, niin mä oletin, että sä näit se Claymore ja sit Tripwire siinä, kun sä katsoit suoraan niitä päin. Mitä sieltä roskiesiasta on nähnyt? No niin hyvä, oli sitten hyvin onnistunut siinä. Kyllä tässä PTSD saadaan aikaiseksi, kun tarpeeksi räjähtelee informanttien mestoja. Joo. Ja e-bookille muuten isot propsit siitä, että sillä oli niinku onni matkassa aika hyvin. Niin jaa, onni vai? Mikä se semmonen on?
Se on semmoinen, että sulla on kaikki raajat mukana ja sä et astunut niinku niihin kaikkiin miinoihin, minkä vierestä menit. Jaa. Joo, kun mäkin sentään kävelin jo yhdestä miinasta. Tai itse asiassa teidän koko squadin meni yhden miinakentän läpi vaan sillä lailla, eikä mitään. Joo. Kyllä mä pari miinaa taisin pamauttaa jalkojeni alle. Ignorance is please. Niin. No tossa joku meistä jo sanoikin, että se bugannu valkoinen smokeeni siinä se... Minä? Joo, niin se varmaan niinku... Vähän niinku teki meistä sille complacent. Ja sit vaan kävellään siitä pam pam pam. Itse asiassa siellä temppelissä oli sit taas käynyt semmonen moka multa, että jostakin syystä mä en pystynyt niinku editoimaan niitä miinoja pois sieltä, mitä siellä oli. Oh. Et mä jätin ne editorissa, mutta mä ajattelin, että mä poistan ne sitten tässä Zeuksen aikana, mutta sit se ei antanut mun lainkaan sitä vaihtoehtoa, vaikka mä laitoin sen edit objects, tai editable objects. Saat olla just sellaista, joita ei pysty. Oliko sä tehnyt ne jollain miinakenttämoduulilla? En ihan yksitellä laittanut. Okei. Okay. Kun muistelisin jonkun kuulleeni jostain, että miinoja ei pysty kunnolla Zeuksella editoimaan, mutta mä ajattelin, että ehkä se on joku, että jos laittaa ne niin kuin jollain miinakenttämoduulilla, Areksen tai jonkun kautta. Saattaa olla, että Edenistä ei pysty. Tai Edenistä laitettu ei pysty. Kyllä mä pystyin niinku suurin osa niinku editoimaan ja siirtelemään. Arma. Mikä kovin tasainen juttu niin sanotusti. Minkä? Juu ei. Et melkein kannattaa jatkossa, jos jotain miinakenttää aikoo, niin sit vasta Zeuksessa heittää, niin silloin sä pystyt niitä disaploimaakin. Se on kans hyvä tapa säästää tota tehoja, kun pistää miinakenttiä vasta silloin, jos pelaajat oikeesti meneekin sillä lailla. Joo, itäkin katsoin, että siellä oli aika paljon objekteja kaikkia. Joo, mä olin laittanut vähän niinku niihin parhain tai niinku isoimpiin point of interesteihin. Ja vähän pienempiinkin. Ja vähän pienempiinkin. Pitää pysyä immersio. Mm. Joo, ja kyllä se niinku tässä missus huomasi, että me ei ole totuttu siihen, että on miinakenttiin, niin ees meidän miinamies ei tuo kytännyt niitä niin kauheasti. Mä muistan sen. Ei niitä oikein voi kytätäkään. Niin, se on joskus koettanut miinaharvointi. Se on aika hankalaa skannata sitä aluetta, etenkin jos se on jossain pusikossa. Kyllä sitten on vanillaharva. Joo. Mut siitä teittekin just hyvin, että menitte vaan sitä tietä pitkin, että skanna sitten sen niinku puhtaaksi. Sitten sen tänäki niit miinoi. Joo. Joo, ja mä sen siitä meidän Afrikan Ranskan missiosta opein, että jos on medikki, niin kannattaa pysyä kaukana. Kun mä arvasin, että kun me mennään sinne informaantiin, niin kapuun. Mm. Onko se, muistaaks kuka, että onko se turvallisin paikka muodossa, niin vika vai toka vika tyyppi? Toka vika. Toka vika, joo. Joo, niin mä muistan. Jee, hyvä. Toi nyt vika puskaseikkailu, niin vähän sitten plus se, että D-setti Zeus, niin oli vähän tämmönen. Joo, vähän. Joo, homma ei menny ihan putkeen, mut no, pääasiassa. Mut pääasia, että kaikilla oli mukavaa aikaa ja... Kyllä. Hyvin venähtelee nää Zeus-missionit kyllä. Mm. Niin joku taisi sanoikin sitä Skyrim-efektiä. Juu, juu. Miten pitkäksi tätä ajattelit? Mä ajattelin niinku 2 tuntia, mut sit siinä yhdessä kohtaa niinku mä huomasin, että mä en tiedä mitä te lähditte siinä niinku tekemään, kun te lähditte sieltä informantin jälkeen niinku takaisinpäin ajamaan. Kun siis me ajateltiin, että kun mä ajattelin yhden siviilin ohi siinä mennessä, niin parin mielestä näytti siltä kuvaukseen mätsäävältä, niin me lähdettiin tarkistamaan, että jos se kävelee siellä jossain. Mm. Ja sitten me ajateltiin, että jos se meni siihen etelään siitä tiestä sinne niiltä aloille, niin me käytiin sen takia nekin tarkistoa. Tämä on vähän kuin se, mikä on aina GM-tabletopeissa, että se on se
parta lähtee tasan jonnekin muualle kuin sinne, minne sä oot ajatellut. Että... Jep. Mutta ei mitään, mitään. No kyllä sikäli, me pidettiin kyllä koko ajan missu mielessä, että ettei me niinku vaan lähetty, että joo, lähetäs tästä käppäilee 10 kilsaa tohon suuntaan ja sit vasta 5 tunnin päästä mietitään, että joo, voitais ehkä tätä missio tehdä. Toi, tapettiinko me niitä ystävällismielisiä joukkoja? En mä tiedä. Ei, mun mielestä ei. En. Mun mielestä me tapettiin squadillinen siellä Vagalalas. Vagalalas, eikö se ollut... Se oli se, missä informanttikin oli roikkuus. Eikö se ollut vihollisia? Se näytti tasan samalta kuin mitä ne ekat tyypit, mitkä siellä, kun me lähdettiin takaspäin ajelemaan autoilla tietä pitkin, niin ihan samannäköisiä kuin ne, jotka tuli vastaan. Mm-hmm. Ja sitten ne ihan viimeiset siinä, jotka me nähtiin, kun me oltiin lähdössä, kun joku oli diskonnettanut. No, siitä... Ne olikin kato just toi, niin kuin, mikä se Tanoa Liberation Army, niin useampi eri solu, niin ei niillä ole mitään mahdollisuuksia hankkia jokaiselle erilaisia uniformuja, että ne on sitten enemmän sillä sisäpiiritietoa, että he tietää, missä omat unitit menee. Että mä ajattelin teille nyt syyllisyyden tuskat sitten siitä, että tapoitteko te omia vai ette. Hän ei tiedä omaa tappanut. No kun just siellä, missä se halli, missä oli se informantti hirtetty. No vittu. Niin siitä kun mentiin, olisi mennyt alamäkkeen, niin siinä auton vieressä oli tuo 2 jätkää, ja mä näin, ne ampui teit. Niin mä sitten ammuin sen jätkän, joka teitä ampui. Mut siellä oli pidemmällä vielä 2 jätkää lisää, jotka ammuttiin ennen kuin ne oli tehnyt mitään. Ei joo. No se voi olla, että ne ei sit ollu niinku vihui, että ne sit ampu takas. Sitten kulko samalla räjähtelee, niin mä vaan oletin, että kaikki on vihollisia siellä kaupungissa. Niin joo. Kuule oma ääneni, jos sitä kuule. Älistön. Jaha, no. Mut joo, siinä oli niinku toi Zeus missioni. Toivottavasti tikkasit ja jotkut siellä huomasikin jotain pieniä kytköksiä muihin asioihin. Joo, ei kyllä, ei niinku mitään valittamisen aiheet on, että Arma tapahtui ja silleen, mut niille nyt me ei mahdu mitään. Joo.